Hyvää myöhäisiltapäivää kaikille siellä ruutujen takana. Minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi seuraamaan Papu ja pallon parhaaksi yleisöluentosarjan toista osaa. Minun nimeni on Marlena Tanhuanpää ja saan olla töissä Elintarviketeollisuusliitossa siellä elinkeinopoliittisen yksikön puolella. Valkokasveilla nähdään olevan monenlaisia hyötyjä kestävässä ruokajärjestelmässä, sillä niiden avulla voidaan samanaikaisesti parantaa niin ympäristön kuin ihmistenkin terveyttä. Ja tämä luentosarja liittyy laajaan monivuotisen strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittamaan Leg for Life-tutkimushankkeeseen sekä EIT:n LeguConf-hankkeeseen. Ja näiden hankkeiden kautta pyritään lisäämään Suomessa menestyvien palkokasvien, kuten herne, härkäpapu, lupiini ja apila, niiden viljelyä ja edistämään niiden monipuolisempaa käyttöä niin elintarvikkeiksi kuin rehuiksi. Ja tässä hankkeessa on mukana Helsingin yliopisto, THL, LUKE, VTT ja iso joukko alan johtavia ruoka-alan toimijoita laajalta rintamalta. Vaikka palkokasveilla on Suomessa pitkät perinteet, niin viime vuosikymmeninä niiden viljely on, ja käyttö on jäänyt monistakin syistä vähemmälle. Ja näissä hankkeissa tosiaan pureudutaan näihin haasteisiin ihan sieltä alkaen viljelymenetelmistä, eläinten ruokintaratkaisuista, palkokasvien prosessointimenetelmiin. Ja tarkoituksena on saada kuluttajille maistuvia ja kiinnostavia tuotteita. Ja näissä hankkeissa myöskin terveys-, ympäristö- ja talousvaikutukset otetaan huomioon ja selvityksen kohteeksi. Tämä Papu ja pallon parhaaksi yleisöluentosarja, siinä kuljetaan palkokasvien matkassa pellolta pöytään. Ja 2 viikkoa sitten me saimme kuulla kiinnostavan kattauksen palkokasvien roolista ruokakulttuurissamme ja siitä, miten niiden kulutus on vuosien saatossa muuttunut ja mitä tämän päivän kuluttaja odottaa. Kuten tiedämme, niin maku on elintarvikkeen tärkein ominaisuus, mutta sen lisäksi elintarvikkeen rakenteen tulee olla miellyttävä ja toimiva. Ja sen valmistus teollisessa mittakaavassa tulee myöskin onnistua ja totta kai tuotteen tulee olla ravitseva ja terveellinen myöskin. Ja tänään me saamme tässä luentosarjan osassa kuulla kiinnostavia alustuksia siitä, mikä tekee proteiinista laadukkaan ja miten kasvi- ja eläinproteiinit eroavat toisistaan. Ja miten eri valmistusmenetelmät vaikuttavat kasviproteiinin ravitsemukselliseen arvoon. Entä onko eläinten ruokinnalla, minkälainen vaikutus sillä on eläintuotteiden ravitsemukselliseen laatuun? Meillä on tänään asiantuntijoina täällä puhumassa ja kertomassa näistä asioista ravitsemustutkija Essi Päivärinta, elintarvikekemian professori Vieno Piironen ja kotieläinten ravitsemuksen tutkija Marjukka Manninen. Ja ennen kuin päästetään heitä lavalle, niin mainitsen vielä, tuossa oli tosiaan tuo päivän ohjelma tai iltapäivän ohjelma. Unohdinkin sen siitä painaa näkyville, mutta tässä se on. Ja sen verran vielä tästä käytännön juoksutuksesta, että teillä yleisöllä on mahdollisuus esittää tutkijoille kysymyksiä. Ne esitetään täältä Presemon kautta ja tuo osoite näkyy tuossa ruudussa. Eli lähettäkää kysymyksenne ja kommenttinne tuota kautta. Ja totta kai myös Twitterissä on erittäin tervetullutta käydä keskustelua, mutta siellä esitettäviä kysymyksiä ei pystytä ottamaan tähän lähetykseen, mutta tietysti Twitter on muuten hyvä kanava sitten jakaa tietoa ja niistä asioista, mitä tänään täällä opimme. Sitten semmoinen huomio ehkä vielä, kun tässä kuvaustekniikasta, kun kuva siirtyy, niin saattaa tulla pieniä viiveitä tai hetkiä. Älkää hämmentykö siitä, lähetys kyllä jatkuu. Malttakaa aina pieni hetki, niin täällä kun kamerat siirtyy. Mutta oikeastaan näillä sanoilla mä toivottaisin teille kaikille lämpimästi tosiaan tervetuloa ja hienoa, että teitä on ilmeisesti hyvinkin runsaslukuisesti siellä paikalla. Ja nyt meillä on ensimmäisenä
ensimmäisenä, no joo, sekin vielä unohdin mainita, että mikäli äänet ei kuulu, niin tuossa vielä ohjeistusta sitten siellä sivustolla niin, että voitte tarkistaa sitä, mikäli on hämminkiä äänissä. Mutta nyt tosiaan, niin minulla on ilo esitellä tai kutsua tänne lavalle ravitsemustutkija Essi Päivärinta Helsingin yliopistosta. Hän kertoo meille proteiinin ravitsemuksellisesta laadusta. Tervetuloa, Essi. Joo, kiitos. Kiitos Marleena. Ja tervetuloa minunkin puolestani kaikki tänne kuulolle. Eli aloitetaan tämä webinaari proteiinien ravitsemuksellisesta laadusta. Tämän esityksen aikana mä ensin puhun lyhyesti proteiinin tarpeesta, mihin me ihmiset proteiineja tarvitaan ja miten meidän suomalaisten proteiinin saanti vastaa tämänhetkisiä ravitsemussuosituksia. Sitten kerron myös siitä, mitä proteiinin ravitsemuksellisella laadulla nyt oikein tarkoitetaan ja mikä siihen vaikuttaa ja miten sitä mitataan. Ja vähän pohdiskellaan, että onko eläin- ja kasviproteiinit laadultaan erilaisia ja onko proteiinin laadulla merkitystä tavalliselle kuluttajalle. Me ihmiset tarvitaan siis proteiinia nimenomaan kasvuun ja kudosten uusiutumiseen. Ja tuo kudosten uusiutuminen vie ihan leijonan osan proteiinin tarpeesta. Eli jo 7 kuukauden ikäisellä lapsella, joka edelleen kasvaa ihan hirmu kiivasta vauhtia, niin se kudosten ylläpito vie määrällisesti enemmän proteiinia kuin se kasvu. Ja kudosten uusiutuminen vie niin paljon proteiinia sen takia, että kudosten proteiinit uusiutuu koko ajan. Eli siellä hajotetaan niitä olemassa olevia proteiineja ja muodostetaan sitten uusia proteiineja tilalle. Tätä proteiinien muodostumista kutsutaan termillä proteiinisynteesi. Ja että meidän elimistön typpitasapaino, eli se proteiinin määrä elimistössä ja myös muiden typpeä sisältävien yhdisteiden kuin proteiinien määrä saadaan pidettyä yllä, niin me tarvitaan laskennallisesti 0,66 grammaa proteiinia jokaista meidän painokiloa kohti vuorokaudessa. Tämän perusteella sit on annettu saantisuositus, että proteiinia olisi hyvä saada 0,8 grammaa painokiloa kohti per päivä. Ja suomalaisissa ravitsemussuosituksissa sanotaan proteiinin saannista, että sen tulisi kattaa 10-20% meidän energian kulutuksesta. No miltä tämä sitten näyttää tällä hetkellä, tämä meidän proteiinin saanti? Tästä kuvasta nähdään tilanne viimeisimmässä ravitsemuksen seurantatutkimuksessa, eli FinRavintotutkimuksessa 2017. Eli meidän suomalaisten proteiinin saanti on keskimäärin suositusten mukaista. Se on lähempänä tuon suositellun alueen ylärajaa 64-vuotiailla ja sitä nuoremmilla aikuisväestöön kuuluvilla. Eli tuommoiset 17,5-18% energiasta keskimäärin tulee meillä proteiineista. Huomioarvosta on kuitenkin se, että 65-vuotiaiden ja sitä vanhempien olisi hyvä saada proteiinia 15-20% energiasta, ja tuosta ikäryhmästä noin joka viides mies ja 15% naisista jäi sen suositellun rajan alle. Eli heidän olisi hyvä saada himpun verran enemmänkin proteiinia. Ja nämä saantisuositukset on annettu olettaen, että se proteiini on ravitsemuksellisesti hyvälaatuista. No minkälaisia ne proteiinit sitten oikein on? Ne koostuu 20 erilaisesta aminohaposta, samalla tavalla kuin helminauha koostuu helmistä. Ja oikeassa elämässä ne proteiiniketjut ei tietenkään näytä tuommoiselta helminauhalta, vaan ne taittuu ja kiertyy ja laskostuu tehtävänsä vaatimalla tavalla. Mutta ravitsemuksen kannalta oleellista on se, että osa noista aminohapoista on välttämättömiä, eli ne meidän on ihan pakko saada ravinnosta. Eli meidän solut ei osaa tuottaa niitä itse mistään saatavilla olevista lähtöaineista. Sitten on muutamia aminohappoja, jotka on osittain välttämättömiä.
sen takia, että niiden lähtöaineeksi tarvitaan välttämätön aminohappo. Ja sitten on vielä ehdollisesti välttämättömiä aminohappoja, joita tarvitaan ravinnosta sellaisissa tilanteissa, joissa niiden tarve on tosi suuri, esimerkiksi keskosilla tai toivottaessa jostain vakavasta sairaudesta tai suuresta leikkauksesta. Ei välttämättömiä aminohappoja sen sijaan meidän solut osaa tuottaa ihan itse, eli niitä meidän ei tarvitse ravinnosta välttämättä saada. Nämä välttämättömät aminohapot liittyy tiiviisti tuohon proteiinin laadun määritelmään. Eli proteiinin laadulla tarkoitetaan sen kykyä täyttää kaikkien välttämättömiä aminohappojen tarve, jos me saadaan proteiinia niin paljon, että se kulutettu määrä täyttää sen proteiinin kokonaistarpeen. Ja proteiinin ravitsemukselliseen laatuun vaikuttaa siis tuo aminohappokoostumus, mutta sen lisäksi myös sen proteiinin sulavuus ja imeytyvyys ja hyväksikäytettävyys. Ja katsotaan sitten kohta, mitä niillä tarkoitetaan. Tässä on nyt ensinnäkin nähtävillä joidenkin keskeisien välttämättömien aminohappojen pitoisuuksia joissakin ruoka-aineissa tai ruoka-aineryhmissä. Me voidaan tuosta nähdä, että esimerkiksi viljat ei ole kovin hyvä lähde, ei ole kovin hyvä lysiinin lähde. Lysiiniä on viljoissa aika niukasti. Sen sijaan palkokasveissa lysiiniä on huomattavasti runsaammin. Eläinperäiset ruuat on hyviä lähteitä ihan kaikille välttämättömille aminohapoille, mutta tosiaan nuo kasviperäiset lähteet eroaa näiden eri välttämättömien aminohappojen pitoisuuksien osalta. Sitten taas katsotaan noita rikkipitoisia aminohappoja. Esimerkiksi niistä tuo metioniini on välttämätön aminohappo. Sitä on palkokasveissa varsin niukasti, mutta viljoissa, pähkinöissä ja siemenissä runsaammin. Näin ollen, kun me yhdistetään palkokasveja ja viljaa samalle aterialle, niin saadaan hyvä aminohappokoostumus, eli saadaan runsaammin sekä lysiiniä että metioniinia. Ja jos jotakuta välttämätöntä aminohappoa on liian vähän ihmisen tarpeeseen nähden, niin sitä kutsutaan silloin rajoittavaksi aminohapoksi, eli raja-aminohapoksi. Ja se, mistä tuo termi tulee, niin juontuu siitä, että sen kyseisen aminohapon niukkuus rajoittaa proteiinisynteesin nopeutta. Eli jos yksi palikka puuttuu, niin sitten ei pystytä niitä proteiineja syntetisoimaan. No sitten toinen tekijä, joka vaikuttaa siihen proteiinin laatuun, on proteiinin sulavuus. Ja sillä tarkoitetaan sitä, kuinka suuri osuus syödyn proteiinin aminohapoista imeytyy. Sitä voidaan analysoida mittaamalla, kuinka paljon syödyn proteiinin typestä erittyy ulosteisiin. Tuolla mittausmenetelmällä ei saada ihan tarkkaa, ihan täysin oikeaa tulosta sen takia, että ulosteissa on typpeä myös muista lähteistä kuin ravinnon proteiineista. Siellä on typpeä myös elimistön omista proteiineista, esimerkiksi ruoansulatusnesteistä, ja sitten siellä on typpeä, joka tulee esimerkiksi meidän ruoansulatuskanavan mikrobeista. Tarkempaan lopputulokseen päästään, jos mitataan, että kuinka paljon sitä syödyn proteiinin typestä on imeytymättä vielä ohutsuolen loppuosassa. Mutta näytteenotto sieltä ohutsuolen loppuosasta vaatii sitten ihan omat kikkansa, niistä vähän lisää myöhemmin. Sulavuutta voidaan sitten lisäksi määrittää myös keinotekoisten ruoansulatusmallien avulla. Ja useimpien eläinkunnan proteiinien sulavuus on tosi hyvä, eli yli 90%. Se lähentelee joidenkin proteiinien kohdalla aika täydellistäkin. Mutta kasvikunnan proteiineissa jäädään usein tuonne 70-90% huippeille. Proteiinien sulavuuteen vaikuttaa muun muassa se elintarvikkeen tai ruoka-aineen rakenne ja se elintarvikematriksi. Ja myös ne muut yhdisteet, mitä siellä proteiinin lähteissä on. Näihin kuuluu nyt esimerkiksi kasviproteiineissa trypsiini-inhibiittorit, tanniinit ja fytaatit, joita näissä kasviproteiinin lähteissä on luontaisina ja jotka heikentää niiden sulavuutta.
Noiden kaikkien määrää voidaan kuitenkin vähentää ja niitä voidaan poistaa muun muassa liottamalla, keittämällä ja hapattamalla. Ja tällöin se näiden raaka-aineiden prosessointi parantaa sulavuutta. Mä en laita näihin nyt tuon enempää aikaa, koska Susanna Kariluoto on viime syksynä tässä samassa webinaarisarjassa puhunut näistä asioista. Ja Susannan luento on edelleen löydettävissä tuon alla olevan, tai tuossa kalvon alareunassa olevan linkin kautta. Sitten ruoan valmistuksen tai elintarvikkeen prosessoinnin aikana käytettävät kuumennusajat, lämpötilat ja kypsennysmenetelmät vaikuttavat myös sekä eläin- että kasviproteiinien sulavuuteen. Ja esimerkiksi lihan osalta on pääsääntöisesti niin, että mitä pitempi aika ja mitä korkeampi lämpötila, niin sen heikompi on sen valmiin tuotteen sulavuus. Eli näillä menetelmillä voidaan vaikuttaa proteiinien sulavuuteen. No sitten proteiinin laatua on kautta aikojen pyritty kuvaamaan erinäköisillä arvoilla. Ylipäätään proteiinin laatua on tutkittu jo ainakin 100 vuoden ajan. Ja ihan ensimmäisenä muodostettiin sen mittaria tai sen proteiinin laatua kuvaamaan tuommoinen aminohappoarvo AAS, joka kuvaa ihmisen tarpeeseen nähden niukimpana esiintyvän välttämättömän aminohapon määrää. Mutta tuo arvo ei ota mitenkään huomioon proteiinin sulavuutta. Ja sen takia sitten kehitettiin seuraava arvo, eli AAS korjattuna proteiinin sulavuudella. Ja tuo on se, mitä nykyisinkin aika paljon vielä käytetään, siitäkin huolimatta, että FAO suositteli 2011, että otettaisiin käyttöön DIAAS-arvo, jolla määritellään kunkin aminohapon todellinen sulavuus ohutsuolen loppuosassa, ja se suhteutetaan aina sen samaisen aminohapon sulavuuteen referenssiproteiinissa, joka on siis sellainen proteiini tai aminohapposeos, joka vastaa ihmisen optimaalista tarvetta. Mutta noita DIAAS-arvoja on olemassa tosi vähän. Sen takia edelleenkin usein käytetään sitten PDC-aasia. Ja nämä kaikki arvot kuitenkin perustuu siihen, että niissä verrataan sen tietyn ravinnon proteiinin aminohappokoostumusta tai tietyn aminohapon pitoisuutta siinä proteiinissa siihen ihmisen aminohappojen tarpeeseen. No sitten vielä katsotaan vähän, että mitä tarkoitetaan proteiinin hyväksikäytettävyydellä. Ja sillä taas määritellään se osuus aminohapoista, joka sit on ruoansulatuksen tai sen proteiinin sulatuksen ja imeytymisen jälkeen päätynyt sellaiseen muotoon, että ne voidaan oikeasti käyttää kudosten ylläpitoon tai kasvuun. Osa aminohapoista tai proteiinista menetetään aina virtsan ja ulosteiden kautta. Proteiinin hyväksikäytettävyyttä voidaan mitata analysoimalla aminohappojen pitoisuuksia verestä ja suhtauttamalla ne saantiin ravinnosta. Tähän tarvitaan eläinmalli tai ihminen. Eläinmallista sika olisi paras, mutta myös rottia ja hiiriä käytetään. Juuri nyt on kuitenkin Leg for Life-hankkeessa, eli tässä meidän tutkimushankkeessa, alkamassa myös kliininen ihmiskoe härkäpavuilla. Se tehdään yhteistyössä AgroParisTechin ja INRAn kanssa. Professori Claire Godishonin tutkimusryhmä, jossa meidän tutkija Suvi Itkonen on juuri aloittamassa työt, niin tekee tämän kokeen tässä tulevan lähimmän puolen vuoden aikana. Ja tässä pahoittelen, että kuva on osin suomeksi ja osin englanniksi, mutta yritetään pärjätä. Eli tässä on havainnollistettu sitä, miten proteiinin hyväksikäytettävyyttä mitataan elävässä elimistössä. Eli että voidaan erottaa ravinnon proteiinit elimistön omista proteiineista, tarvitaan isotoopilla leimattuja proteiineja. Ja sitä varten tässä Leg for Life-hankkeessa kasvatettiin typpi 15 leimattuja härkäpapuja, joista valmistetaan sitten semmoinen testiateria tutkimushenkilöille. Ja ne typpi 15 leiman sisältävät proteiinit menee ensin tietenkin mahalaukkuun ja sieltä edelleen ohutsuoleen, jossa niitä proteiineja pilkotaan.
josta ne edelleen sitten vapaina aminohappoina imeytyvät verenkiertoon ja niitä sieltä voidaan mitata. Osa hapetetaan ja menee hukkaan, niin niiden osuus voidaan mitata sitten analysoimalla vielä, kuinka paljon sitä tyyppi 15 leimaa löytyy virtsasta ja vielä ulosteistakin. Mutta tässä menetelmässä näille tutkimushenkilöille laitetaan nenämahaletku, joka ulottuu ohutsuolen loppuosaan asti, ja sieltä voidaan sitten ottaa näytteitä sitä ruokasulasta ja katsoa, että kuinka paljon niitä leimattuja aminohappoja vielä siellä ohutsuolen loppuosassa on jäljellä. Tähän koko hommaan menee 2 vuorokautta, eli tämä on tutkimushenkilöille hyvin vaativa menetelmä. Tähän mennessä on jo joidenkin proteiinien sulavuutta ja hyväksikäytettävyyttä määritetty ihmisellä tällä tyyppi 15 menetelmällä. Tässä taulukossa nähdään joitakin näistä. Ja kuten nähdään, niin maidon ja maidon proteiinin kaseinin sulavuus on tosi hyvä. Ja myös typen hyväksikäyttö näistä lähteistä on erittäin hyvä. Myös naudanlihan pääsee noihin samoihin lukemiin. Tässä kuitenkin nähdään, että myös noi kasviproteiinilähteiden sulavuus ja hyväksikäytettävyys on lähes tai niin kuin lähellä tuota samaa tasoa, ja se johtuu siitä, että näissä on mitattu kasviproteiini isolaattien sulavuutta ja hyväksikäytettävyyttä. Eli tuossa seuraavassa esityksessä Vieno kertookin meille, mitä tarkoitetaan jauhoilla, konsentraateilla ja isolaateilla. Nähdään, miten niiden koostumukset eroaa toisistaan. Mutta tosiaan näistä esimerkiksi soijaproteiini-isolaatista tai lupiini-isolaatista, tai niiden sulavuus on lähes yhtä hyvä kuin noiden eläinproteiiniperäisten lähteiden ja samoin typen hyväksikäyttö niistä. Vehnästä toi hyväksikäyttö jää vähän alemmalle tasolle. No sitten proteiinin laatu ei kyllä yksin riitä, eli paraskaan proteiini ei riitä, vaikka se olisi laadultaan kuinka hyvää, jos ei saanti ole riittävä. Ja tässä kohtaa meitä on hyvä muistaa, että tuo proteiinin sulavuudella korjattu aminohappoarvo ei ota huomioon, että kuinka paljon proteiinia on siinä kyseisessä ruoka-aineessa, eikä sitä, että mikä on proteiiniosuus sen ruoka-aineen energiasisällöstä. Eli nuo proteiinin laatua kuvaavat arvot kuvaa tosiaan vain sitä, missä määrin se lähde täyttää kaikkien välttämättömien aminohappojen tarpeen ja edellyttää, että proteiinin saanti on riittävää ja että samanaikaisesti myös energiansaanti rasvoista ja hiilihydraateista on riittävää. No sitten nostan tässä esille meidän muutaman vuoden takaisin Skenoprot-tutkimuksen. Siinä oli 3 erilaista tutkimusruokavaliota. Ensimmäinen vastasi eläin- ja kasviproteiinien suhteiden osalta keskimääräistä suomalaista ruokavaliota, eli 70% proteiineista tuli eläinkunnasta ja 30% kasvikunnasta. Ja sitten meillä oli 2 muuta tutkimusruokavaliota, eli tuossa toisessa eläin- ja kasviproteiineja oli yhtä paljon. Ja sitten 3. ruokavalio oli kasviproteiinipainotteinen, eli siinä kasviproteiinien osuus ruokavalion proteiineista oli 70% ja eläinproteiinien osuus vain 30%. Ja kun sitten katsottiin, että mitä tapahtui proteiinin saannille tässä tutkimuksessa, niin me pyrittiin ensinnäkin siihen, että proteiinien osuus energian saannista olisi näistä kaikissa ruokavalioissa 17%. Mutta ihan siihen ei ylletty tuossa kaikkein kasviproteiinipainotteisimmassa ruokavaliossa, eli noissa 2 muussa saavutettiin se tavoite, mutta tuossa kasviproteiinipainotteisessa ruokavaliossa jäätiin himpun verran sen alle. Proteiinin saanti grammoina per päivä oli sekin noissa kasviproteiinipainotteisimmassa ruokavalioissa pienempi kuin tuossa keskimääräistä suomalaista ruokavaliota vastaavassa eläinproteiinipainotteisessa ruokavaliossa, mutta proteiinin saanti oli määrällisesti riittävää noissa kaikissa ryhmissä. Eli nyt jos ajatellaan, että se suositus per painokilo oli 0,8 grammaa per painokilo per vuorokausi, niin toi 80 grammaa päivässä riittää keskimäärin 100-kiloiselle ihmiselle.
tai riittäisi. Ja nämä proteiinin saantiin liittyvät tulokset on julkaistu viime vuonna, mutta sitten maisterivaiheen opiskelija Tiina Sirkjärvi analysoi maisterivaiheen tutkielmassaan aminohappojen saantia näistä Skenoprot-tutkimuksen ruokavalioista. Ja siinä yhteydessä hän laski, että mikä olisi ensimmäinen aminohappo, joka muodostuisi rajoittavaksi näissä eri ruokavalioissa. Ja ei ollut sinällään kauhean yllättävää, että näissä ruokavalioissa, joissa oli korvattu kasviproteiinia, joissa oli korvattu eläinproteiinia kasviproteiinilla, niin se ensimmäisenä rajoittavaksi aminohapoksi teoreettisesti ajatellen tulisi metioniin. Mutta sitten Tiina Sirkjärvi myös laski, että kuinka paljon sitä keskimääräistä proteiinia pitäisi näistä ruokavalioista saada, että se riittäisi kattamaan tuon metioniinin tarpeen. Niin tuossa kaikkein kasviproteiinipainotteisimmassakin ruokavaliossa riittäisi, että proteiinin saanti olisi noin 49 grammaa päivässä. Ja todellisuudessa se oli tuolla 80 gramman kieppeillä. Eli aminohappojen saanti oli näissä ruokavalioissa kohdallaan, mutta sulavuudesta ja hyväksikäytettävyydestä meidän tutkimustulosten perusteella sanoa mitään. Toki tuo saanti on niin runsasta, että sen perusteella voidaan sanoa, että se ihan varmasti oli riittävää. Tuossa kaikkein kasviproteiinipainotteisimmassa ryhmässä oli kyllä kaksi tutkimushenkilöä, joilla proteiinin saanti jäi saantisuosituksen alle, ja heillä myös tuo metioniinin saanti oli sitten suosituksiin nähden niukka. Eli on tärkeää, että proteiinin saanti on myös määrällisesti riittävää. Proteiinin ravitsemuksellinen laatu on siis monen tekijän summa. Ja hyvänlaatuisessa proteiinissa on välttämättömiä aminohappoja oikeassa suhteessa ihmisen tarpeeseen nähden. Ja sen lisäksi hyvänlaatuisen proteiinin sulavuus on hyvä. Jos tarkastellaan ihan yksittäisiä proteiinilähteitä, niin eläinkunnan proteiinit on aminohappokoostumukseltaan parempia kuin yksittäiset kasviproteiinit. Mutta mä haluan tässä korostaa tuota yksittäiset sanaa sen vuoksi, että yhdistelemällä erilaisia kasviproteiinilähteitä saadaan myös aikaan hyvä aminohappokoostumus. Ja prosessoinnilla voidaan parantaa kasviproteiinien sulavuutta. Ja kuten tässä nyt kävi ilmi noista menetelmistä, niin proteiinin hyväksikäytettävyyden mittaaminen ja proteiinin laadunkin mittaaminen on haastavaa ja se vaatii edelleen uusien menetelmien kehittämistä. Kiitos mielenkiinnosta ja nyt mielelläni vastaan tämän esityksen herättämiin kysymyksiin tai myös kommentit on tervetulleita. Kiitos Essi todella antoisasta tietokattauksesta proteiineista niin ylipäätään ja niiden saannista, tutkimusmenetelmistä ja hyväksikäytettävyydestä. Todella kiinnostava kattaus tosiaan. Kertaatko vielä, että miten suomalaiset, saammeko me riittävästi proteiineja? No kyllä keskimäärin saamme riittävästi proteiineja, mutta semmoinen pieni huoli ehkä liittyy sitten niin kuin iäkkäämpiin ihmisiin, eli yli 65-vuotiaisiin, joista osa ei saa riittävästi proteiinia. Eli tämä tuli ilmi 2017 FinRavintotutkimuksessa, että heillä saattaa se proteiinin saanti jää osalla liian alhaiseksi. Osittain se johtuu siitä, että sillä ikäryhmällä proteiinin tarve on suurempi, ja sitten se niinku suurempi tarve jää kattamatta. Selvä. No mites tuossa esittelit
tai kerroit tuosta proteiinin sulavuudesta ja sen analysoinnista, ja se vaikutti hyvin monimutkaiseltakin ja vaikealta tutkimuskohteelta, niin onko sitä oikeasti noin tärkeää analysoida? Miksi? No, kyllä minun mielestäni on, että etenkin kun kasviproteiinien lähteet eroaa sulavuudelta eläinproteiinin lähteestä, ja niiden kohdalla siinä sulavuudessa on ehkä tietyllä tavalla enemmän sellaisia asioita, joita meidän pitäisi ottaa huomioon. Niin se, että tiedetään, että miten hyvin se proteiini sulaa, niin se on mun mielestä semmoinen ihan niin kuin perustavaa laatua oleva tieto, joka olisi hyvä olla olemassa. Ja se on tärkeä myös, kun kehitetään näitä uusia tuotteita. Eli proteiinin sulavuutta on jonkun verran, tai sitten on tutkittu aikaisempina vuosikymmeninä aika paljonkin, mutta sitten sillä rintamalla on ollut viime aikoina aika hiljaista, ja me voitaisiin nyt ryhdistäytyä sen osalta ja hankkia myös sitä tietoa. Aivan varmasti. Miksi se on ollut hiljaista muuten? Mikä siihen on johtanut? Joo, se on varmaan se, että muutama vuosikymmen sitten oltiin tosi kiinnostuneita ravinnon rasvoista, miten ne vaikuttaa sydän- ja verisuonitautien riskiin. Ja sitten ollaan oltu tosi kiinnostuneita myös hiilihydraateista, ja proteiinit on jäänyt vähän silleen, niin kuin syrjään ennen kuin ne on nyt tulossa, tai tullut keskipisteeseen näiden kasviproteiinien myötä. Kiitos. Sitten me ollaan saatu yleisöltä kysymys, eli onko pienten lasten ja aikuisten aminohappotarpeissa oleellisia laadullisia eroja? Pienet lapset tarvii näitä välttämättömiä aminohappoja suhteessa vähän enemmän kuin me aikuiset. Eli juuri sen takia, että siellä tarvitaan myös aminohappoja siihen kasvuun. Eli kyllä, vertailuproteiinit, tai sen koostumus, on annettu kaikille ikäryhmille erikseen. Eli se tehtiin, ne tuli käyttöön vuonna 2007. Eli se vertailuproteiini, mitä käytetään niin kuin aikuisille, tai se aminohappokoostumus, niin se on erilainen kuin mitä annetaan sitten, mikä on olemassa niin kuin pienille lapsille. Eli ne on ihan kaikille eri ikäryhmille tehty erikseen, eli verrataan siihen oman ikäryhmän tarpeeseen. Hyvä. Sitten tuolla on tullut toinenkin kysymys, eli oletteko tutkimassa markkinoilla olevien kasviproteiinien sulavuutta ja hyväksikäytettävyyttä? Mä en tiedä, että Vieno saattaisi olla parempi vastaamaan tähän ja ehkä seuraavan esityksen jälkeen, mutta tuo on semmoinen, mitä voisi ainakin näillä in vitro, niin kuin näillä keinotekoisilla ruoansulatusmalleilla hyvinkin tutkia. Joo. Eli joo. Mahdollista se varmasti olisi. Kiitos Essi ja kiitos myöskin kysyjille siellä yleisössä. Hyviä kysymyksiä. Nyt siirrytään ohjelmassa eteenpäin ja meillä on seuraavaksi puhujana elintarvikekemian professori Vieno Piironen Helsingin yliopistosta myöskin, ja hän puhuu kasviproteiinituotteista, niiden rakenteesta ja ravitsemuksellisen laadun tasapainosta. Ole hyvä. Kiitos esittelystä ja hyvää iltapäivää kaikille. Minun otsikokseni sovittiin kasviproteiinituotteet, rakenteet ja rakenteen ja ravitsemuksellisen laadun tasapaino, kuten puheenjohtaja kertoi. Mutta loppupuolella aion hieman laajentaakin näkökulmaani. Elintarvikkeiden, myös palkkokasvielintarvikkeiden, pitää tietenkin olla kuluttajille mieluisia. Niiden rakenneominaisuudet on tärkeä, mutta niin on myös vaikka maku, tuoksu, väri, ja siksi hieman harhaudun sille puolelle lopussa. Haluan tänään pohtia teidän kanssanne, joudutaanko tekemään kompromisseja ravitsemuksellisen laadun kannalta, kun halutaan hyvä rakenne ja hyvät ominaisuudet muutenkin. Puhun palkokasveista, erityisesti härkäpavusta ja herneestä, hieman lupiinistakin. Ja olen kaventanut näkökulmaani niin, että puhun lihan kaltaisten tuotteiden valmistusaineista.
jauhoista, proteiinikonsentraateista ja proteiini-isolaateista. En puhu proteiinien laadusta, Essi kattoi sen hienosti, vaan puhun niistä muista yhdisteistä, joita näissä materiaaleissa on. Menetelmänä, kun tehdään tällaisia lihankaltaisia tuotteita, niin on yleensä märkä ekstruusio, ja siitä Kirsi Jouppila kertoi vuosi sitten vastaavassa seminaarissa. Tässä menetelmässä massa, joka tässä tapauksessa on palkkokasvimateriaalia plus vettä, kulkee ruuvien kuljettamana läpi sylinteriosaan, jota voi lämmittää hallitusti, ja lopussa on suutinosa, jossa rakenne muodostuu. Ja nyt haluan pohtia, tai sanotaan nyt niin päin ensinnäkin, että kuitumaisen rakenteen muodostuksessa proteiinit on tärkeitä ja välttämättömiä. Mutta pohditaan, että miten muut yhdisteet siellä siemenissä vaikuttavat sitten, että saadaanko haluttu rakenne ja muut ominaisuudet. Eli jauhot, konsentraatit ja isolaatit. Jauhot saadaan, kun siemenet jauhetaan suoraan tai usein vasta kuorittuna. Ja tällöin proteiinipitoisuus on tyypillisesti 20-30% riippuen kasvista. Konsentraattien ja isolaattien valmistuksesta kerron parin seuraavan kalvon avulla hieman enempi. Nyt lyhyesti. Konsentraatit saadaan yleensä fysikaalisella erottamisella, jolloin proteiinipitoisuudeksi saadaan yli 50%. Ja isolaatit niin sanotulla märkäerotuksella, jolloin proteiinipitoisuudeksi saadaan 80%, jopa 90%. Erilaiset esikäsittelyt ja muokkaukset erotuksen jälkeen ovat mahdollisia, mutta nyt en mene niihin. Puhun tällä kertaa yrityksille yleisesti saatavilla olevista kaupallisista valmisteista. Olemme siis ostaneet jauhoja, konsentraatteja, isolaatteja suurilta valmistajilta, Euroopassa tai laajemmin kansainvälisesti ja osin kotimaassa. Ja niiden tuloksista nyt kerron sitten. Kun konsentraatit valmistetaan kuivafraktionilla, lähdetään siemenistä tai jauhetusta siemenistä, jotka jauhetaan. Ja tämän jauheen partikkelit erotetaan toisistaan niiden koon ja tiheyden mukaan ilmavirrassa, niin että saadaan proteiinirikas ja tärkkelysrikas jahe. Näitä molempia voidaan jatkokäsitellä, näitä molempia voidaan hyödyntää. Tässä ei siis tarvita vettä, energiakulut on myös pienemmät kuin tässä toisessa menetelmässä, eli märkäfraktionissa tai märkäerotuksessa, kun valmistetaan isolaattia. Nimikin jo viittaa, mistä on kyse. Tässä lähdetään myös jauhetuista siemenistä, tahi voidaan lähteä konsentraateista. Ja proteiinien erottaminen perustuu siihen, että ne liukenee ja saostuu riippuen mikä on vesiliuoksen happamuus, vesiliuoksen pH. Eli käytetään ensin sellaista pH:ta happamuutta, että proteiinit liukenee, saadaan proteiinirikas uute ja siitä sitten jatketaan proteiinien erottumiseen. Yksi yleinen tapa on säätää sitten pH niin, eli tuo happamuus niin, että proteiinit saostuvat. Sitten ne voidaan erottaa, kuivata ja mahdollisesti jatkokäsitelläkin. Tämä oli erittäin karkea esitys tästä prosessista, mutta halusin korostaa monivaiheisuutta ja sitä, että tässä käytetään vettä. Meillä on siis jauhot, konsentraatit ja isolaatit. Lähdetään katsomaan, miten niiden ravitsemukselliset ominaisuudet eroavat? Jauho, kaikki siemenen alkuperäiset yhdisteet, paitsi mitä ehkä on poistunut kuoren mukana, ravintoaineet, monia kiinnostavia bioaktiivisia yhdisteitä, ehkäpä haitallisia yhdisteitä. Mitä poistetaan, että konsentraattien proteiinipitoisuus saadaan yli 50%? Entä mitä jää jäljelle, kun proteiinipitoisuus on 80% tai 90%. Katsotaan tätä. Ja lähdetään niistä yhdisteistä, joita siemenessä on alun perin paljon. Tärkkelys, ravintokuitu, rasva. Proteiinista en siis puhu enempi. Ja ensin hiilihydraateista.
Tärkkelys antaa meille energiaa. Sitä on jauhoissa luokkaa 50%, mutta konsentraateissa enää luokkaa 20% tai merkittävästi vähemmänkin. Ja isolaatteissa on enää hyvin vähän tärkkelystä jäljellä. Kuitua me tarvitsemme ruokavaliostamme. Sitä on konsentraatissa itse asiassa enempi kuin jauhoissa. Tässä tapauksessa noin 15%, kun jauhoissa oli noin 10%. Mutta isolaateissa ei kuitua juuri lainkaan. Nämä tiedot on valmistajilta. Jatkotiedot on sitten meidän omista tutkimuksistamme. Entäpä rasva? Rasvaa on härkäpavussa ja herneessä muutaman prosentin luokkaa. Tässä tapauksessa jauhoissa oli vähän yli 2%. Ja sitten kun verrataan noita valmistusaineita, niin konsentraatissa enempi kuin jauhossa ja isolaatissa edelleen enempi kuin konsentraatissa. Mutta nuo erot on niin pieniä, että mielestäni niillä ei ole ravitsemuksellista merkitystä. Lupiini poikkeaa hieman. Se on lähtökohtaisesti rasvasempi. Jauhoissa oli nyt noin 7% rasvaa ja sen takia tuohon isolaatin erottamiseen liittyy ilmeisesti rasvaa poistava vaihe. Kaikki palkokasvit ovat rasvahappokoostumukseltaan hyviä. Tässä kuvataan niin, että kunkin pylvään musta osa kertoo tyydyttyneistä rasvahapoista, turkoosi yksinkertaisesti tyydyttymättömistä ja sitten toi oranssi monityydyttymättömistä. Sekä härkäpapu että hernän jauhossa oli monityydyttymättömiä rasvahappoja noin 60%, lupiinin jauhossa hieman vähempi. Mutta jauhon konsentraatin ja isolaatin välillä ei ollut merkitsevää eroa. Suunta oli kuitenkin se, että isolaateissa oli hieman vähempi monityydyttymättömiä rasvahappoja. Entäpä vitamiinit? Me otamme yleensä yhden vesiliukosen ja yhden rasvaliukosen vitamiinin indikaattoriksi, kun mietimme, mitenkä vitamiinit käyttäytyy, mitä niille tapahtuu. Ja samalla nämä kuvaa muutenkin sellaisten herkästi tuhoutuvien yhdisteiden käyttäytymistä. Ja lähdetään folaatista, vesiliukosesta vitamiinista, joka on hyvin mielenkiintoinen vitamiini. Me saamme sitä usein liian vähän ravinnostamme Suomessa. Eri palkokasvit poikkeavat, mutta yleisesti voi sanoa, että lupiini ja härkäpapu ovat erittäin hyviä lähteitä. Niiden jauhoissa oli tässä tapauksessa noin 3,5-kertainen määrä verrattuna tai pitoisuus verrattuna ruisjauhoon, täysin vaan ruisjauhoon, jota yleensä pidetään erittäin hyvänä lähteenä, erityisen hyvänä lähteenä. Ja laskin, että 100 grammasta härkäpapujauhoa tulisi noin kolmannes päivittäisestä saantisuosituksesta. Ja yleinen suunta oli se, että konsentraatissa enemmän kuin jauhossa ja isolaateissa hyvin vähän. Lupiini oli tässäkin hieman poikkeava, voi johtua prosessista tai siitä, että raaka-aineerät ovat vaihdelleet. Olemme aiemmin nähneet, että lupiinisiemenissä folaattipitoisuus vaihtelee. En sanonut aiemmin, että me ei siis tehty tässä niin, että meillä olisi joku siemen erä, mikä käsiteltiin jauhoiksi, konsentraatiksi ja isolaatiksi, vaan nämä olivat valmiita kaupallisia tuotteita. Sitten rasvaliukoisista vitamiineista E-vitamiiniyhdisteperhe tokoferolit, joista tosin vain yksi yhdiste, alfa-tokoferoli, otetaan nyt huomioon E-vitamiinina, mutta muilla voi olla omia bioaktiivisuuksiaan. Ja tässä pylvään kokonaiskorkeus kertoo kokonaistokoferolipitoisuudesta ja sitten tuo musta osa tästä E-vitamiiniaktiivisesta muodosta. Kokonaispitoisuudet olivat jälleen suuria verrattuna viljajauhat yleensä, eli verrattuna ruisjauhoon härkäpapukonsentraateissa noin 3-kertainen. Ja vaikka tuon mustan osan E-vitamiiniaktiivisen yhdisteen osuus on pieni, niin kuitenkin härkäpapukonsentraatti voitti ruisjauhon ja jauhokin pärjää ruisjauholle. Ja jälleen järjestys konsentraatissa enempi kuin jauhossa ja isolaatissa huomattavasti vähempi. Herne poikkesi tässä hieman, eli sen isolaatissa oli kohtuullisen hyvin.
näitä yhdisteitä. Eli yleistään voidaan sanoa, että isolaatit ovat varsin köyhiä vitamiinilähteitä, ne poistuvat valmistuksessa, mutta tarkkoihin pitoisuuksiin vaikuttaa sekä kasvilaji, lajike, kasvuolosuhteet että sitten prosessi. Entäpä moninaiset muut yhdisteet? Mahdollisesti haitalliset yhdisteet, joista otan vain muutamia esimerkkejä. Essi mainitsi ja muistutti, että Susanna Karilouto puhui näistä viime vuonna. Nyt ehkä kommentoisin, että näistä niin sanotusti haitallisista, niin hyvin monia tutkitaan myös mahdollisesti positiivisina. Ja sitten toisaalta meitä kiinnostaa monet niistä karvautta aiheuttavina. Ja sanonpa muutaman sanan suolastakin. Ja lähdetään liikkeelle raffinoosioligosakkarideista, jotka eivät ole toksisia, mutta osalle meistä aiheuttavat eriasteisia vatsavaivoja, kun ne eivät sula, vaan menevät paksusuoleen, missä mikrobit käy niiden kimppuun. Näitä on enempi konsentraateissa kuin jauhoissa ja isolaateissa ei juurikaan, koska vesiliukosena ne ovat poistuneet prosessissa. Visiini ja konvisiini ovat siinä mielessä hankalampia, että ne ovat toksisia, mutta kylläkin vain hyvin pienelle ihmisryhmälle, jolla on tietty ensyymivajaus. Ja nämä liittyvät vain härkäpapuun. Konsentraatissa enempi kuin jauhoissa ne kulkevat proteiinien mukana, mutta isolaateista ne ovat poistuneet lähes täysin, koska ne ovat myös vesiliukosia. Tässä jo huomautan, että visiinittömiä lajikkeita on saatavilla Euroopassa, nyt jo Suomessakin alkaa olla, mutta tämä on tilanne suurien kaupallisten tuotteiden osalta tai suurien valmistajien tuotteiden osalta. No mitä tapahtuu sitten lukuisille muille yhdisteille, mitä siellä on, jota voi pohtia ravitsemuksen kannalta, karvauden kannalta, jopa väriin vaikuttavina? Yleisesti ottaen voi sanoa, että se, mitä niille tapahtuu, niin riippuu niiden sijainnista pavussa, siemenissä, eli poistuvatko ne kuorittaessa. Ovatko ne herkkiä lämmölle? Ovatko ne vesiliukosia, jolloin ne karkaavat tuossa märkäprosessissa? Vai sitoutuvatko ne ehkä proteiineihin? Vai ovatko ne itse proteiineja? Ja vain muutama esimerkki. Tanniinista taidettiin äsken mainitakin. Ne vaikuttavat proteiinien hyödynnettävyyteen, sanotaan tämmöinen epämääräinen termi, kun Essi kävi niin tarkkaan nämä oikeat termit läpi. Nämä yhdisteet, näitä tutkitaan toisaalta myös myönteisinä, vaikkapa antioksidantteina. Meitä ne kiinnostaa karvaina. Ne voi johtaa värimuutoksiin. Ne ovat suurelta osin siemenkuoressa, jolloin iso osa poistuu kuorinnassa, mutta ei kaikki. Kuvat tuossa kertoo siitä, miten eri värisiä ekstrudaatteja on saatu pelkistä erilaisista härkäpaputuotteista. Niissä on vähän härkäpapua ja vettä. Muista yhdisteistä lyhyesti saponiinit tutkitaan sekä kielteisinä että myönteisinä. Meitä kiinnostaa, onko ne karvaita. Fytaatit voivat sitoa kivennäisaineet ja Essi mainitsi proteiinien imeytymissulavuuteenkin vaikuttavina tekijöinä. Enzyymi-inhibiittorit. Ruoansulatusensyymeihin vaikuttavina tekijöinä. Nämä monet yhdisteet ovat enempikin siellä siemenen sisällä, sirkkalehdissä, jolloin niiden sanotaan konsentroituvan jälleen tuossa kuivafraktioinnissa, mutta sitten osin poistuvan märkäprosessissa. Mutta näistä tieto on varsin hajanaista ja itse ainakin haluaisin tutkia paljon lisää. Tein kalvon suolasta, koska se on ollut esillä ja viime kerrallakin puhuttiin suolasta. Sehän lasketaan niin, että määritetään natriumpitoisuus ja sitten lasketaan sen perusteella natriumkloridi. Siemenissä natriumia on alun perin vähän. Jos näissä valmisteissa on paljon suolaa, niin se on tullut silloin tuosta proteiinin eristämismenetelmästä. Jos tuossa isolaattien valmistuksessa käytetään natriumhydroksidia pH-säätöön, niin kuin usein tehdään, sinne tulee natriumia ja sitä kautta natriumkloridia, suolaa, kun lasketaan natriumkloridiksi. On keino tuon natriumin poistamiseksi, mutta se toisi jälleen uuden työvaiheen. Ja
ja kalliin vaiheen. Noissa meidän tutkimissamme härkäpapu ja herneproteiini isolaateissa suolapitoisuudet oli tulla 1,6–2,7%. Yksi isolaatti ja jatkoarviointiin siinä oli vielä huomattavasti enempi suolaa määrityksemme mukaan. Mutta sitten konsentraateisia jauhoissa pitoisuudet olivat hyvin pieniä. Ja jos tuosta nyt verrataan sitten lainsäädäntöön, eli valmis ruuille ja nautintavalmiin aterian komponenteille voimakassuolaisuuden raja on 1,2%. Niin kun katselimme markkinoilla olevia lihankaltaisia tuotteita, niin osa niistä meni yli tuon rajan, osa on rajan tuntumassa ja joku jää alle. Ja miten käy, se riippuu valmistusaineiden valinnasta. No mitä tämä kaikki sitten tarkoittaa? Mihin mä päädyn pohdinnassani? Meillä on siis jauhot, kaikki siemenen alkuperäiset yhdisteet mukana, on ravintoaineet, mahdollisesti haitalliset yhdisteet, ravitsemuksen kannalta, aistittavan laadun kannalta. Meillä on konsentraatit, paljon proteiinia, hyvin kuitua, mutta mielenkiintoisesti niin haitalliset yhdisteet kuin vitamiinitkin näyttävät seuraavan sinne proteiineja. Isolaatit, lähes pelkkää proteiinia ja vettä, suolaa riippuu erotusmenetelmästä ja toki pieniä määriä muitakin yhdisteitä. Mutta näiden teknologiset ominaisuudet poikkeavat, aistittava laatu poikkeaa. Sitten voidaan pohtia, että miten me saataisiin mahdollisimman hyvin koko materiaali käytetyksi. Ja toki energian ja veden kulutus on myös oleellinen asia. Hyvä tapa toimia on minusta juuri se, mitä tänä päivänä yritykset jo tekevätkin. Eli käytetään näitä eri valmisteita erilaisina seoksina, mahdollisesti vielä yhdistäen muihin kasvimateriaaleihin. Isolaatit tuovat hyvin proteiinia, sitä me tarvitaan rakenteen muodostukseen. Ja muutenkin varmaan on helpompi hallita aistittavat ominaisuudet, mahdollisesti haitalliset yhdisteet. Toki isolaattienkin teknologiset ominaisuudet, eli miten helposti tai hyvin se rakenne saadaan muodostettua, niin vaihtelee. Konsentraatit ja jauhot, monipuolisesti ravintoaineita, mutta sitten siellä voi olla haitallisia yhdisteitä jäljellä. Mutta niihin mä itse suhtaudun niin, että meidän kannattaa miettiä, että mitkä niistä on oikeasti haitallisia meidän tyyppisessä ruokavaliossamme. Ja sitten ne, jotka ovat, mietitään, miten voidaan käsitellä. Fermentaatio, enzymaattiset käsittelyt. Mahdollisesti esimerkiksi siementen idätys, niin kuin nyt jo tehdään, nämä kaikki vähentää tiettyjä yhdisteiden pitoisuuksia. Kasvin jalostus, hyvä keino ennen kaikkea kriittisten komponenttien kohdalla, kun vaan sitten ne lajikkeet, joita kasvinjalostajat saavat aikaiseksi, löytävät tiensä laajaan käyttöön. Mutta yhdistäen sopivasti tasapaino tässäkin. Kiitos hankkeelle ja kiitos niille, jotka ovat olleet tuottamassa tätä aineistoa ja kiitos teille kuuntelusta. Kiitoksia Vieno taas oikein erinomaisesta esityksestä. Siitä tuli paljon asioita ja heräsi myöskin lisää kysymyksiä mieleen. Tuossa nostit esille tietyt tämmöiset haitalliset yhdisteet, miten näet, että mitkä mielestäsi on niin tärkeitä niistä, että ne pitäisi ottaa huomioon myöskin ihan vakavammin, ja esimerkiksi mainitsit nuo fytaatit, niin onko ne meidän ruokavaliossa kuinka merkittävä tekijä? No tästä olisi Essin kanssa mukava jatkaa vaikka kuinka kauan tämän tilaisuuden jälkeen, koska mä itse vähän ajattelen, että meidän ruokavaliossamme ne eivät olisi niin tärkeitä. Ja samoin kuin nuo enzyminhibiittorit eivät olisi meillä niin tärkeitä. Et toksiset asiat on luku sinänsä. Ja niihin nyt kasvinjalostus vastaa, niin mietin nyt visiiniä ja konvisiiniä.
Ja sitten noi oligosakkaridit tuntuvat aiheuttavan osalle meistä sen verran hankalia vaivoja, että rajoittaa palkokasvien käyttöä, jolloin esimerkiksi ne on musta ihan sellaisia, johon kannattaa huomio kiinnittää. Mutta se on just niin kuin tasapainoilla, että miten kannattaa toimia, ettei liiankaan paljon rajoiteta. Mutta Essin kanssa olisi kiva keskustella. Varmaan meillä vielä tässä tilaisuuden päätteeksi onkin tämä keskusteluhetki, niin voidaan varmaan laajentaa ja tätäkin aihetta. Sitten ollaan saatu myöskin kiitoksia taas niin Säpäräselmon kautta kysymyksiä. Eli mikä olisi tyyppiesimerkki konsentraatista? No siis konsentraattihan tarkoittaa todella sitä, että meillä voi olla alun perin joko härkäpapu esimerkiksi tai herne tai lupinikin. Ja sitten sitä poistetaan tärkkelystä ja muita niin, että saadaan se proteiinipitoisuus nousemaan. Sitten on sellainen jauhe, jota mulla oli yhdessä kuvassa erikseen siellä huomannut sitä korostaa. Ja sitten näitä jauhoja, konsentraatteja, isolaatteja käytetään noiden lihan kaltaisten tuotteiden valmistuksessa yhdessä sitten vaikka viljamateriaalin kanssa. Ainahan niistä päällysmerkinnöistä ei tarkkaan tiedetä, että mikä siellä on ollut käytössä. Mä eilen tutustuin niihin ja en ala tässä arvailemaan, koska voi mennä pieleen vaikka. Tuolla olikin semmoinen kysymys, että ovatko nämä isolaatit kauppanimike härkisnyhtiksiä? Ei, ne on näille valmistusaineiden nimiä, joka kertoo, että on melkein... On tuote, jossa on proteiinia 80%-90% ja se loppu on sitten, siellä on vettä ja vähän suolaa ja vähän sitä ja tätä, mutta melkein pelkkää proteiinia. Kyllä, kyllä. No niin, kiitos tuosta. Mennään me ohjelmassa viimeiseen esitykseen. Ja vuorossa on Marjukka Lamminen Helsingin yliopistosta. Marjukka kertoo meille lehmien ruokinnan vaikutuksesta maidon ravitsemukselliseen arvoon. Ole hyvä. Kiitos esittelystä ja hyvää alkuiltaa minunkin puolestani. Olen tosiaan Marjukka Lamminen ja tulen Helsingin yliopistosta. Ja tänään kerron teille hiukan maidosta. Aloitan sillä, että miksi meidän pitäisi olla kiinnostuneita maidon koostumuksesta. Tässä voidaan oikeastaan erottaa kaksi ryhmää ihmisiä, jotka voisivat olla kiinnostuneita tästä asiasta. Ensinnäkin maidon tuottajat siellä lypsykarjatiloilla on tietenkin kiinnostuneita maidon koostumuksesta sen vuoksi, että heille maksetaan maidon koostumuksesta. Eli tällä hetkellä maidon hintaan, meijerille myytävän maidon hintaan vaikuttaa erityisesti maidon rasva- ja proteiinipitoisuus. Sen lisäksi Suomessa ja EU:ssa on käytössä tämmöinen maidon laatuluokitusjärjestelmä, johon vaikuttaa tuo maidon somaattisten solujen pitoisuus, joka kertoo siitä lehmän utareterveydestä. Mutta oikeastaan tämän esityksen aikana haluaisinkin hiukan esittää sellaista kysymystä, että kun maidon koostumus on hyvinkin muovautuva, niin voitaisiko tulevaisuudessa sitten maidosta maksaa jotenkin muidenkin tekijöidenkin perusteella? No, kuluttajalle maidon koostumuksella on väliä sen vuoksi, että lähes kaikki suomalaiset käyttävät maitotuotteita. Ja maitotuotteista saadaan merkittävä osa monista ravintoaineista. Ja sen lisäksi, kun siirrytään kasvipainotteisempaan ruokavalioon, niin siinä korostuu luuston terveyden kannalta riittävä kalsiumin ja D-vitamiinin saanti, joihin molempiin sitten maito on oikein hyvä lähde. Tähän on koonnut FinRavinto 2017 tutkimuksesta näitä ravintoaineita, joista merkittävä osa saadaan maitovalmisteista. Ne on tuossa hiukan tummemmalla tekstillä. Eli esimerkiksi proteiinista noin neljäsosa saadaan maitovalmisteista. Lisäksi siellä korostuu rasvoista tyydyttynyt rasva, vitamiineista D-vitamiini ja B-ryhmävitamiineista B2 ja B12-vitamiini. Ja lisäksi tuolla kivennäisen hivenainepuolella fosfori,
kalsium, seleeni, sinkki, jodi. Niistä kaikista saadaan merkittäviä osia sitten osuuksia maidosta, erityisesti kalsiumista. 60% sitten vielä jodistakin 30%, samoin fosforista. No tosiaan maitotuotteita kulutetaan hyvin paljon. Tässä on graafilla on tuolta Luonnonvarakeskuksen ravintotaseesta. Olen poiminut näitä kulutuslukuja ja tuossa on vihreällä käyrällä on nestemaidon kulutus. Ja sen lisäksi me kulutetaan paljon myös muita maitovalmisteita, jotka tulevat vielä tuon päälle. Eli siellä juustoa suomalaiset kuluttavat noin 25 kiloa vuodessa, voita 3 kiloa ja sitten noita kermoja ja hapanmaitotuotteita vähän alta 40 kiloa. Ja näistä kaikista yhteensä saadaan tuo maitotuotteiden kulutus Suomessa pyörii tuolla noin 160-170 kiloa per henkilö per vuosi. Ja tämä itse asiassa, kun vertasin tuohon Finravinto 2017 maidon ja maitotuotteiden kulutuslukuihin, niin ovat hyvin linjassa keskenään siellä. Eli vaikka kulutus on toki laskenut tuolta huippuvuosista, mutta edelleen hyvin merkittäviä määriä suomalaiset kuluttavat maitotuotteita. Joten sen vuoksi sillä koostumuksella todella on väliä. Ja lähden tässä esityksessä niin nyt sitten seuraavaksi vähän tarkastelemaan sitä, että minkälaista se suomalainen maito siellä tiloilla on, mitä tuotetaan. Ja tähän on nyt ensimmäisenä koonnut ihan peruskoostumuksia ja sitten tuota kivennäis- ja hivenainekoostumuksia. Eli tässä on tämä Sarviaho YM data. On kerätty suomalaisilta lypsykarjatiloilta ihan raakamaitonäytteitä. Ja siinä rinnalla on myös tuo Fineli elintarviketietopankin tilamaidon koostumus ja niitä lähden tässä nyt sitten vertailemaan. Eli jos näitä tilamaitonäytteitä ja sitten Finelin koostumustietopankin näytteitä vertaillaan, niin siellä huomataan, että niin varsin samanlaisia ovat. Ainoastaan tuo maidon proteiini on itse asiassa hiukan alhainen tuolla Fineli-aineistossa. Ja erityisesti tämä ero korostuu, jos vielä kurkataan tuonne ProAgrien tuotosseurannan tilamaitoarvoihin. Ja siellä proteiinia on peräti 3,6 grammaa 100 grammassa. Niin tosiaan tuo Finelin proteiiniarvo on kyllä hiukan alhainen, mutta muuten täsmää suhteellisen hyvin. Ja tuossa taulukossa oikealla puolella on Briteistä tilamaitonäytteitä ja siellä jos verrataan näitä suomalaisia koostumuksia brittiarvoihin, niin huomataan, että siellä on Suomessa tämä tilamaidon rasva on hiukan korkeampi ja sen lisäksi tuolla kivennäisainepuolella jodipitoisuudet ovat lähes kaksinkertaiset tuolla Iso-Britanniassa ja tähän jodiasiaan palaan hiukan myöhemmin tässä esityksessä. Mutta sitten katsotaan seuraavaksi tuolla näiden hyvinkin harmonisten keskiarvojen takana olevaa vaihtelua, niin huomataan, että siellä tosiaan on ihan merkittävää vaihtelua ihan oikeastaan kaikissa parametreissa kyllä. Ainoastaan tuo maidon laktoosi pysyy melko samanlaisena ja siinä on ihan fysiologinen selitys itse asiassa tähän maidon laktoosille, sillä tuo laktoosi pitoisuus maidossa säätelee sitten maidon vesipitoisuutta ja sitten osmoottisuutta, joten sen takia se pysyy siellä melko lailla vakiona, mutta noissa muissa on kyllä sitten ihan merkittävää vaihtelua. Sitten hypätään tänne rasvahappopuolelle. Ja tässä on saastamoinen YM-aineisto, tila-aineisto jälleen kerran, se on kerätty luomutiloilta. Ja siinä rinnalla on sitten jälleen tuo sama Finelin tilamaitokoostumus, joka on sitten tavanomaista maitoa. Ja tässä on nyt 2 vuodelta keskiarvot näiltä tilanäytteistä. Ja huomataan, että sielläkin nämä keskiarvot kyllä täsmäävät melko hyvin vuosien välillä. Ainoastaan tuolla tuo
4-0 rasvahappo hiukan vaihtelee. Mutta sitten kun katsotaan jälleen näitä minimi-maksimiarvoja, niin siellä tosiaan tuo vaihtelu on jälleen kerran hyvinkin runsasta tilojen välillä. Ja sitten jos vielä verrataan näitä tiloilta kerättyjä näytteitä tuonne Finelin aineistoon, niin siellä huomataan sitten jo jonkin verran eroja. Eli näissä maitotiloilta kerätyistä näytteistä tuo tyydyttyneen rasvan osuus on hiukan pienempi kuin tuolla Finelissä. Ja sitten kertatyydyttämättömien ja monityydyttämien rasvahappojen osuus taas sitten hiukan suurempi. Tähän yksi mahdollinen selitys voi olla se, että tässä lypsykarjadatassa, saastamoinen YM-datassa on tosiaan luomutilat, ja tämä Finelin tilamaito on sitten tavanomainen. Eli tuolla luomutiloilla todennäköisesti on esimerkiksi puna-apila, säilörehua enemmän käytössä kuin sitten tavanomaisilla tiloilla. Ja kun tässä tänään puhutaan palkokasveista, niin apilahan on tietysti palkokasvi. Ja sillä on taipumus pehmentää tuota maitorasvaa, niin osittain yksi mahdollinen selitys tähän on sitten tämä tuotantomuodon välinen ero. Mutta toki muitakin selityksiä siellä varmasti on. No ihan jo tästä alustuksesta voidaan tosiaan päätellä se, että maidon koostumus ei todellakaan ole vakio, vaan se on hyvinkin muovautuva. Ja sinne on useitakin tekijöitä, jotka siihen vaikuttaa. Se eläinten ruokinta on tietysti yksi erittäin merkittävä tekijä, joka sitten osittain limittyy ja lomittuu näiden muiden vaikuttavien tekijöiden kanssa. Eli lehmän maitotuotos, kuinka paljon se tuottaa maitoa, niin se vaikuttaa. Lisäksi lehmän maidon tuotantokauden vaihe vaikuttaa, eli onko lehmä juuri poikinut vai onko se pidemmällä siinä lypsyn laktaatiokaudessa. Kuinka monta kertaa lehmä on poikinut, se osittain limittyy tuon maitotuotoksen kanssa päällekkäin, koska lehmät yleensä tuppaavat tuottamaan enemmän maitoa, mitä useamman kerran ovat poikineet. Sen lisäksi eläimen aineenvaihdunta vaikuttaa erityisesti tuon energiataseen kautta, eli onko eläin anabolisessa vai katabolisessa tilassa, eli puretaanko vai rakennetaanko siellä niitä elimistön kudosvarantoja. Eläimen terveys vaikuttaa, tietysti utareterveys on yksi merkittävä tekijä, joka vaikuttaa maidon koostumukseen, muutenkin kuin niiden somaattisten solujen kautta. Eläimen perimä, eli minkä rotuisia eläimiä meillä on ja minkälaista geneettistä vaihtelua siellä rodun sisällä esiintyy, niin nämä kaikki vaikuttaa. Tuotantomuodosta puhuttiinkin jo, eli luomu versus tavanomainen, niin siellä on jonkin verran eroja. Sitten ihan ne muut toimenpiteet sillä lypsykarjatilalla, eli minkälaista lannoitusta siellä on pelloille ja minkälaisella pelloilla nämä rehut kasvavat, niin se vaikuttaa. Ja sitten on kaikenlaisia muita toimenpiteitä tilalla, jotka vaikuttavat sinne maidon jodinpitoisuuteen. Eli esimerkiksi lypsyn yhteydessä käytetään monesti tällaisia utaretta ja vetimiä hoitavia aineita, joilla pyritään turvaamaan sitä utareterveyttä. Niin jos siellä esimerkiksi on jodia näissä aineissa, niin se saattaa joissain tapauksissa sitten vaikuttaa sinne maidon jodipitoisuuteen. Eli nämä kaikki tekijät voi varmasti olla muitakin, jotka vaikuttavat jo pelkästään sillä lypsykarjatilalla sen maidon koostumukseen. Ja sen lisäksi sitten vielä meijerissä se maidon käsittely ja jalostus, niin siellä voidaan tehdä sitten lisää asioita. Tässä graafilla on nyt hyvinkin tyypillinen tämmöinen lypsylehmän maidon tuotantokäyrä. Eli siellä kun lähdetään tuolla kuvaajan vasemmasta reunasta, lehmä on juuri poikinut, niin maitotuotos nousee hyvinkin nopeasti. Ja samassa yhteydessä sitten maidon rasva- ja proteiinipitoisuus sitten laskevat. Ja tämmöinen laimenemisvaikutus tässä. Ja sitten kun lehmä etenee siinä laktaatiokaudessaan, niin maitotuotos hiljalleen siinä laskee ja sitä vastoin sitten maidon rasva- ja proteiinipitoisuus sitten nousevat. Sitten hiukan tuosta maidon rasvasta,
erityisesti tuolla rasvahappokoostumuksen näkökulmasta muutamia nostoja. Eli tässä kuvaajassa on nyt vasemmalla näkyy tämmöinen suomalaisen lehmän, lypsylehmän ruokinnan hyvinkin tyypillinen rasvahappoprofiili. Eli tämmöinen suomalainen tyypillinen lehmien ruokinta sisältää nurmisäilörehua noin puolet sitä rehuannoksesta ja sen lisäksi siellä on sitten viljaa eri muodoissa, rypsiä ja elintarviketeollisuuden sivutuotteita. Ja tässä haluaisin nyt erityisesti kiinnittää teidän huomiota tuonne 16.0 ja 18.0 rasvahappojen pitoisuuteen tässä rehuannoksessa. Ja samoin sitten tuolla noihin kertatyydyttämättömiin ja monityydyttämättömien 18 hiilisten rasvahappojen runsaaseen pitoisuuteen tässä rehussa. Eli voidaan hyvinkin turvallisesti sanoa, että tuo rehu sisältää aika paljon sitä pehmeää rasvaa. Ja sitten jos katsotaan tuota kalvon oikeaa reunaa, niin siellä näkyy sitten taas tämmöinen suomalaisen maidon rasvahappoprofiili. Ja siitä heti, jos katsotaan tuota vaaleansinistä väriä, joka on sitten tuo 16.0 rasvahappo ja tuota oranssia, joka on 18.0 rasvahappo, niin huomataan, että niiden määrä on lähes kaksinkertaistunut, ylikin kaksinkertaistunut verrattuna sitten tuohon rehun koostumukseen. Ja sen lisäksi nuo 18 hiiliset kerta- ja monityydyttämättömien rasvahappojen pitoisuudet ovat niin kuin suorastaan romahtaneet, ja sinne on tullut kaikenlaisia muitakin rasvahappoja sitten rinnalle. Eli jotakin tapahtuu tässä välissä, kun lehmä syö sen rehun ja sitten tuottaa sen maidon. Ja se on nyt sitten biohydrogenaatio pötsissä, joka tapahtuu mikrobien toimesta, ja sen lisäksi siellä maitorauhasessa tapahtuu rasvahappojen de novo-synteesiä. Eli nämä kaksi prosessia sitten vaikuttavat siihen, että mitä niille rasvahapoille tapahtuu siellä lehmän elimistössä ja minkälaista maitoa se sitten tuottaa. Ja biohydrogenaatio on ehkä hieman hankala termi, mutta tässä on itse asiassa se selitetty. Eli se biohydrogenaatio tarkoittaa näiden rasvahappojen asteittaista kovettumista siellä lehmän elimistössä. Eli jos lähdetään noista monityydyttämättömistä rasvahapoista, niin siellä yksi kerrallaan sitten nämä kaksoissidokset tipahtavat pois ja lopputuloksena on sitten tätä kovempaa rasvaa. Mutta tuossa alussa jo hiukan vihjasin, että punaapila-säilörehulla voidaan tähän vaikuttaa, eli punaapilaa syöttämällä voidaan sitten sitä maitorasvaa sieltä hiukan pehmentää. Eli kun lehmän ruokintaan lisätään punaapilaa, niin siellä sitten tämä biohydrogenaatio ja lipidien lipolyysi siellä pötsissä sitten heikkenee, joka sitten saa aikaan sen, että sinne maitoon voi päätyä hiukan enemmän näitä kerta- ja monityydyttämättömiä rasvahappoja, jolloin se maitorasva sitten pehmenee ja muokkautuu ihmisterveyden kannalta paremmaksi. Maidon rasvahappoprofiiliin voidaan vaikuttaa myös monella muulla tavalla, joista yksi on se, että sinne lehmien rehustukseen laitetaan runsaammin sitten näitä pehmeitä rasvoja sisältäviä lipidilisiä. Ja tässä on nyt aineisto yhdestä kokeesta, jossa on ollut kontrollina, on ollut rypsi, rouhe, ja sitä on sitten korvattu murskatulla rypsin siemenellä, joka sisältää enemmän pehmeää rasvaa. Ja tämä muutos on tehty tuossa, on ensimmäinen nuoli tuossa J1-J2 kohdassa, niin siinä kohtaa on tehty tämä lehmien ruokavalion muutos, ja siinä nähdään sitten, että miten tuo maidon rasvahappoprofiili sitten hyvinkin nopeasti ja itse asiassa hyvinkin dramaattisesti muokkautuu sitten. Ja tuossa J3 kohdassa on toinen nuoli, niin siinä on sitten palattu takaisin tähän rypsirouheruokintaan, ja siinä on myös tuo maidon rasvahappoprofiili sitten palautunut siihen tilanteeseen, mistä lähdettiin liikenteeseen. Sitten seuraavaksi hyppään tänne kiven ja se hivenainepuolelle, ja sieltä esittelen muutamia
näkökohtia tuolta jodin ja seleenin kannalta. Ja ne on sikäli mielenkiintoisia hivenaineita, että niistä merkittävä osa tosiaan saadaan, suomalaiset saavat sieltä maitovalmisteista. Ja näihin vaikuttaa muun muassa sitten maaperän kivennäis- ja hivenainepitoisuus. Tässä on Euroopan kartoilla nyt kuvattu. Vasemmalla on tuo maaperän jodipitoisuus ja oikealla on sitten seleenipitoisuus. Ja huomataan, että itse asiassa molemmat jodi ja seleeni niin ovatkin, nuo Itä-Euroopan maat ovat hyvinkin alhaisia näiden molempien suhteen, kun taas sitten Iso-Britanniassa siellä on runsaammin sitten jodia ja seleeniä maaperässä ja erityisesti tuolla Irlannissa myös. Ja sitten Suomessa meillä on alueita, joissa on heikommin jodia ja seleeniä, mutta myös alueita, joissa on sitten runsaammin jodia ja seleeniä. Ja nämä nyt sitten vaikuttavat myös sinne maidon jodi- ja seleenipitoisuuteen. Tässä on maidon jodipitoisuuksia. Olen poiminut niitä muutamistakin kokeista tuolta. Ja tuossa ylimpänä on Suomi, jossa keskiarvona on noin 6 mikrogrammaa 100 grammassa. Tuolla Sarvi HYM-data, ja tämä arvo nyt sitten täsmää hyvinkin sinne Finelin tilamaitodatan jodipitoisuuteen. Ja tuossa alapuolella on sitten Puola esimerkkinä nyt tuolta Itä-Euroopan suunnalle kallistuvasta maassa, jossa on sitten tuo maidon jodipitoisuus samaa luokkaa tai hiukan alempi kuin sitten Suomessa keskimäärin ja Saksa. Saksa ja Sveitsi siellä pyörivät hyvinkin samoissa lukemissa. Ja sitten tuolla 3 alinta maata sitten taas kuvastavat sellaisia maita, joissa sitten tuo maidon jodipitoisuus on sitten runsaampi. Mutta näissäkin kaikissa tuo vaihtelu on hyvinkin runsasta, että jos tuolla Suomessa mennään noin vähän reilusta 2 tuonne 73 mikrogrammaan per 100 grammaa, niin todella runsasta vaihtelua näiden keskiarvojen takana. No, tämä jodikysymys onkin itse asiassa aika mielenkiintoinen täällä suomalaisten lehmien ruokinnassa, sillä me käytetään todella paljon rypsiä suomalaisten lehmien ruokinnassa, ja se onkin yksi niin kuin erittäin tärkeä valkuaisrehu suomalaisilla lypsykarjatiloilla, ja se johtuu siitä, että rypsillä on aivan erinomainen maidontuotantovaste, ja siinä on oikein hyvä aminohappokoostumus lypsylehmän tarpeisiin, ja siinä on lisäksi pienempi valkuaisen pötsihajoavuus kuin palkaviljoissa, eli herneessä, härkäpavussa ja soijassa, mikä on sitten oikein edullinen ominaisuus. Ja hiukan ehkä paradoksaalisesti rypsi sisältää oikein runsaasti jodia, mutta siinä on myös yhdisteitä, jotka estävät sen jodin hyödyntämistä elimistössä. Ja näistä kutsutaan tämmöisten goitrogeenisiksi yhdisteiksi. Ja tämä sana tulee tuolta englanninkielisen sanasta goitre, joka tarkoittaa sitten struumaa, eli struumaa aiheuttavia yhdisteitä. Ja tämä jodikysymys on sikälikin aineenvaihdunnallisestikin mielenkiintoinen tuolla lypsilehmän ruokinnassa, sillä rypsiä sisältävien ruokintojen jodi kyllä näyttää imeytyvän sinne verenkiertoon, mutta jostain syystä se ei sitten siirry sinne maitorauhaseen. Ja tällä ei ole nyt sitten havaittu myöskään vaikutusta tuonne plasman kilpirauhashormonien pitoisuuteen. Ja ei ole nyt ollenkaan sitten selvää, että yleensä esitetään, että tämä rypsin goitrogeeninen vaikutus johtuisi noista rypsin glukosinolaateista tai erityisesti niiden aineenvaihduntatuotteista, eli tuo glukosinolaatti on semmoinen haitta-aine tuolla rypsissä, mutta ei ole nyt sitten ollenkaan sitten selvää, että johtuuko tämä vaikutus nyt sitten näistä glukosinolaateista, vai onko siellä rypsissä kenties muitakin tekijöitä, jotka tämän vaikutuksen saa aikaiseksi. No, palkokasvien näkökulmasta tuo herne ja härkäpapu näyttää oikein mielenkiintoiselta tämän maidon jodikysymyksen ympärillä, sillä ne ei sisällä goitrogeenisia yhdisteitä lainkaan, mutta toki niissä on sitten tämä jodipitoisuuskin on alhaisempi kuin sitten rypsissä. Ja jos sitten tuossa kirjallisuudesta
poimin hiukan arvoja tuosta jodin siirtotehokkuudesta maitoon. Eli tuo siirtotehokkuus tarkoittaa sitten sitä, että mikä osuus siitä rehun sisältämästä jodista sitten lopulta eritetään sinne maitoon. Niin tuossa kun valkuaisrehuna on ollut soijaa, joka on siis yksi palkkasvi, niin siellä jodin siirtotehokkuus pyörii tuolla 20-30 prosentin hujakoilla. Mutta sitten kun ruokinnassa on rypsiä, jossa on kylläkin ollut hyvin alhainen glukosinolaattipitoisuus, niin silti tuo jodin siirtotehokkuus putoaa tuonne 10 prosenttiin. Sitten maidon seleenistä hiukan seuraavaksi. Eli tosiaan Suomessa käytetään seleenilannoitusta tuolla pelloilla. Ja se on tällä hetkellä ainoa tapa varmistaa suomalaisen ruoan ja rehun riittävä seleenipitoisuus, joten sikäli tämä on hyvinkin tässä yhteinen terveys, One Health, periaatteen ytimessä tämä seleenilannoituspitoisuus. Ja tässä graafilla nähdään nyt se, että kun tuo maaperän seleenilannoitus vaikuttaa todellakin voimakkaasti tuonne maidon seleenipitoisuuteen, eli tuossa kun lannoituksen seleenipitoisuutta on aikojen saatossa muutettu useampaan kertaan, sitä on ensin nostettu ja sitten hiukan laskettu ja sitten kahteen kertaankin nostettu, niin se on nyt sitten heti näkynyt tuolla maidon seleenipitoisuudessa. Ja tähän en ottanut nyt graafeja tuolta ihmisen eläinravitsemuksen puolelta, mutta siellä esimerkiksi ihmisväestön seerumin seleenipitoisuus seuraa hyvin tarkasti tätä samaa käyrää ja lisäksi nautojen ja sikojen lihasrappeumien määrä on selvästi vähentynyt tämän seleenilannoituksen lisäämisen myötä. Sitten viimeisenä aspektina, jota nostan tässä nyt esiin, niin puhun vielä hiukan maidon B-vitamiineista, jotka on peräisin sieltä joko pötsin mikrobisynteesistä tai sitten rehukasveista. Ja tuo pötsi on kyllä sikäli mielenkiintoinen laitos, että se purkaa ja kokoaa kyllä hyvinkin voimakkaasti kaikenlaista muutakin kuin pelkkiä rasvahappoja. Eli nuo pötsimikrobit pilkkoa suurimman osan niistä B-vitamiineista, joita sinne pötsiin saapuu rehun mukana, ja sitten rakentaa ne uudelleen. B12-vitamiini on poikkeus, sillä sitä ei saada noista kasvikunnan tuotteista ollenkaan, eli sitä ei myöskään ole rehussa alun perin ollenkaan, mutta sitten nuo pötsimikrobit sitten kyllä tuottavat sitä. Ja tosiaan maito on merkittävä B2 ja B12-vitamiinien lähde. Ja maito on myös ideaalinen B-vitamiinien lähde, sillä ainakin tuo B12-vitamiini maidossa on hyvinkin stabiili. Se kestää käsittelyä ja se kestää myös säilytystä ja sillä on myös tämmöinen suurempi biologinen hyväksikäytettävyys kuin sitten synteettisissä B12-vitamiinin lähteissä. Ja tässä hiukan poimintoja kirjallisuudesta siitä, että myös tuo B12-vitamiini vaihtelee runsaasti. Eli näissä graafeissa oikealla puolella kuvaajissa on nyt punaisella katkoviivalla merkattu tuo Finelin tilamaidon B12-vitamiinipitoisuus, ja heti voidaan sitä intuitiivisestikin huomata, että tuo vaihtelu on kyllä todella runsasta. Nämä graafit on nyt yhdysvaltalaisista tutkimuksista, mutta hyvin nuo pitoisuudet näyttää kyllä täsmäävän sikäli tuohon Finelin tilamaitokoostumukseen, että tuo oikealla ylimmän kuvaajan, joka siis kuvaa noiden tilojen välistä vaihtelua maidon B12-vitamiinipitoisuudesta, niin tuo Finelin mediaani jotakuinkin osuu tuohon puoliväliin. Mutta tuo tilojen välien vaihtelu on tosiaan tuolta 0,3-0,6 mikrogrammaa per 100 grammaa. Mutta sitten jos me tarkastellaan tilojen sijaan niitä yksittäisiä lehmiä siellä tilojen sisällä, niin tämä vaihtelu on vielä huikeampaa itse asiassa, eli siellä mennään 0,07-2,2 mikrogrammaan per 100 grammaa. Ja tuossa kaksi alinta kuvaajaa nyt kuvaavat sitten tätä maidon B12-vitamiinipitoisuuden vaihtelua
lypsykauden eri vaiheissa. Ja näiden kahden kuvaajan välillä on aikaa noin 50 vuotta, mutta silti edelleen tuo sama ilmiö siellä pätee. Ja pitoisuudetkin ovat sitten hyvin samat. Eli nuo maidon B12-vitamiinipitoisuudet ovat tosiaan alhaisimmillaan siellä lypsykauden alkuvaiheissa. Ja tuohon maidon B12-vitamiinipitoisuuden pitoisuuteen vaikuttaa ennen kaikkea tuo pötsimikrobiston koostumus. Mutta sen sijaan sitä ei tarkalleen osata itse asiassa sanoa, että mikä siellä on nyt sitten se, minkälainen koostumus siellä nyt sitten muodostaa sitä B12-vitamiinia. Se tiedetään, että Prevotella-suvun bakteerit ovat yhteydessä suuriin B12-vitamiinipitoisuuksiin pötsissä, mutta tämä laji ei itse asiassa tuota sitä B12-vitamiinia lainkaan, mutta se vaan sattuu menestymään hyvin sellaisissa olosuhteissa, jotka sitten suosii tämän vitamiinin muodostusta. Sen sijaan sitten kyllä tiedetään, että tuossa on nyt muutamiakin lajeja, joiden tiedetään olevan sitten yhteydessä pieniin B12-vitamiinipitoisuuksiin pötsissä. Mutta tämän tarkemmin ei itse asiassa tiedetä siitä, että kuka sitä siellä pötsissä itse asiassa tuottaakaan. No, maitotuotos, maidon rasva ja proteiinipitoisuus vaikuttavat tuohon B12-vitamiinipitoisuuksiin, mutta siitä ei osata nyt sitten sanoa, että onko se syy vai seuraus. Eli tuo maidon rasva ja proteiinipitoisuus kehittyvät B12-vitamiinin kanssa sitten samalla tavalla siinä lypsykauden aikana. Eli se käyrän muoto on sitten hyvinkin samanlainen. Ruokinta vaikuttaa jonkin verran ja siellä erityisesti tuo rehun kuitupitoisuuden lisääminen sitten lisää B12-vitamiinin muodostusta ja sitten myös tuo tärkkelyspitoisuuden lisääminen sitten vähentää sitä. Ja tämä on tietysti voi olla yhteydessä tuonne maitotuotoksen vaikutukseen, sillä korkeatuottoisilla lypsylehmillä yleensä siinä ruokinnassa on sitten vähemmän kuitua, eli sikäli ne menevät sitten samaan suuntaan. Ja ruokinnan kobolttipitoisuus saattaa lisätä sitten maidon B12-vitamiinipitoisuutta, etenkin jos siellä lehmien rehustuksessa on puutetta sitten koboltista. Ja perimä vaikuttaa jonkin verran, eli tuossa on ihan kohtalainen perytyvyysaste tälle, eli periaatteessa tämä voisi olla myös ihan jalostettava ominaisuus, eli tuo perityvyysasteiden astekko tosiaan menee 0-1, ja jos se on 1, niin se on täysin jalostettava ominaisuus, johon ei sitten ympäristötekijät vaikuta. Eli sikäli hyvinkin mielenkiintoinen tulevaisuuden aspekti kenties. Ja tässä vielä viimeisenä nostoja myös näistä muista maidon B-vitamiineista, johon sitten on myöskin havaittu, että tuo lehmien ruokinta vaikuttaa. Eli tässä on nyt ollut seosrehuna, siinä on ollut väkirehua mukana. Ja sitten nuo laidunruokinnat on olleet sellaisia, että siellä ei ole ollut väkirehua juuri lainkaan. Ja täällä on sitten muihinkin B-vitamiineihin havaittu muutoksia. Tässä ei ole tilamaitoa, mutta tässä on näitä maitojalosteita, eli maitojauhetta ja heranjauhetta, jota on sitten tuolla brittiläisessä aineistossa tutkittu. No, yhteenvetona tästä kaikesta vaihtelusta voisi nyt sitten todeta sen, että tuo Finelin tilamaidon koostumustiedot kuvastaa hyvin keskimääräistä suomalaista maitoa, mutta se proteiini on siellä kyllä hiukan alhainen verrattuna siihen, mitä se näissä meidän tilamaidossa sitten tuotosseurannan ja näiden tutkimusten mukaan sitten on. Ja maidon koostumuksessa esiintyy runsaasti luontaista vaihtelua, mikä sitten myös mahdollistaa sen maidon räätälöinnin kenties ihmisterveyttä paremmin tukevaksi. Ja tosiaan tuossa maidon tuotantoketjussa on useita eri kohtia, joissa voidaan tehdä toimenpiteitä sitten tämän maidon koostumukseen vaikuttaen ihan lähtien sieltä peltojen lannoituksesta, eläinaineiston jalostukseen ja lehmien ruokintaan ja eläinterveyden ylläpitoon ja sitten vielä tuonne meijerissä voidaan sitten tehdä omat juttunsa sitten vielä tämän kaiken päälle. Kiitos teille mielenkiinnosta ja otan mielelläni vastaan tässä
kaikenlaisia kysymyksiä ja keskustelua tässä. Kiitos. Kiitos Marjukka oikein paljon hyvin kattavasta ja laajasta esityksestä. Tuolla oli Presemo on tullut taas noita yleisökysymyksiä. Kiitos niistä tässä vaiheessa jo. Siellä on muun muassa semmoinen kysymys, että onko laidun ruoholla vaikutusta maidon rasvahappopitoisuuteen? Joo, no itse asiassa itse en ole varsinaisesti rasvahappotutkija, täytyy sanoa tähän alkuun, mutta kyllä se niin kuin lehmien karkearehun koostumus, sen tiedetään kyllä niin kuin vaikuttavan siihen. Eli onko kyseessä sitten ihan laidun ruoho vai sitten onko kuiva heinä vai millä tavalla on säilytty se karkearehu, niin nämä tekijät sinne kyllä sitten vaikuttavat. Kyllä. Kyllä. No miten sitten sä mainitsit tuosta, tai siis tuli selkeästi esille se, että maito on valtavan rikas ravintoarvoltaan niin, ja myöskin sitten muokkautuva ja muovautuva tuon rasvahappokoostumuksen jodin, seleenin ja B-vitaaminin osalta, niin miten nyt näet sitten, että voiko tulevaisuudessa olla niin kuin tiloja, jotka on niin kuin räätälöi juuri jotenkin hyvin spesiaalisti sitten tiettyyn ravintoaineeseen, niin onko se mahdollista, että ihan tuon, niin kuin tilakohtaisesti voidaan tätä koostumusta räätälöidä ja suunnata? Mun mielestä se olisi tosi mielenkiintoinen niin kuin tulevaisuuden skenaario, jos meillä olisi tiloja, jotka eivät tuottaisikaan bulkkia, vaan sitten niin kuin ikään kuin enemmän menisivät sen laadun kautta. Ja näkisin myös, että esimerkiksi täällä Suomen olosuhteissa, kun ympäristöolosuhteet ovat huomattavasti haastavammat kuin sitten esimerkiksi eteläisemmässä Euroopassa, niin se voisi olla semmoinen suotuisa kehityssuunta kenties suomalaiselle maataloudelle, että lähdettäisiinkin tuottamaan niin kuin räätälöityä, ihmisterveyden kannalta räätälöityä maitoa. Et meillähän esimerkiksi on näitä Frex-perunoita ja Frex-kananmunia, joissa on jo lähdetty siitä, että mennäänkin se tuotteen laatu. Näissä tapauksissa, näiden perunoiden ja kananmunien tapauksissa on taidettu mennä maku edellä, mutta ihan yhtä lailla sitä maidon tuotantoa voitaisiin niin kuin suunnitella sen maidon ravintoarvon ja myös maun näkökulmasta. Mielenkiintoista. Mä muistelen itse, että jossain vaiheessa oli myynnissä yömaitoa, jossa oli melatoniini ilmeisesti jo pystytty jollain tavalla saamaan mukaan. No mites mä vielä jatkan, Marjukka, sun kanssa sen verran, että siellä oli itse asiassa vielä sulle osoitettu kysymys tuolla Presemossa toinenkin, että muun muassa, että apilan suuremman osuuden lisäksi voisiko suurempi nurmirehun osuus myös selittää luomumaidon pehmeämpää rasvaa? Samoin todennäköisesti suurempi laidunrehun osuus. Osaatko tuohon kommentoida? Kyllä mä uskon, että se sinne vaikuttaa, että jos tämähän ne rasvahapot sinne tulee. Että tietysti apilahan on siitä hieno rehu, että se vaikuttaa siihen biohydrogenaatioon, jolloin sitten ne rehun rasvahapot sitten pääsee ikään kuin läpi siitä pötsistä tehokkaammin. Niin se on niin kuin myös yksi tekijä tässä luomu versus tamanomainen taustalla. Selvä. Jos me otetaan tässä vaiheessa nyt sitten myös Vieno ja Essi mukaan keskusteluun ja laajennetaan vähän, että kerrataan ja laajennetaan tätä jutustelua. Miten te näette, että pitääkö nyt suomalaisen kuluttajan ylipäätään olla kiinnostunut tai huolestunut tai ylipäätään niin, proteiinin laadusta? Pitääkö meidän tavisten ottaa se huomioon? Aloita sinä Essi vaikka. Mä näkisin, että ei ehkä tarvi olla huolissaan, mutta kiinnostunut kannattaa kyllä olla. Joo. Ja mitä kasvispainotteisemmin syö, niin sen enemmän mun mielestä kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että mitä kasviproteiinin lähteitä siellä lautasella on. Et nythän näissä uusissa
kasviproteiinituotteissa, joita on markkinoillakin, niin siellä on myös sellaisia tuotteita, joissa on jo siinä tuotteessa, mikä kuluttaja ostaa, niin siellä on jo raaka-aineena esimerkiksi sekä palkokasveja että viljaa, jolloin niissä on se aminohappokoostumus kohdallaan. Mutta, ja sitten myöskin ajattelisin, että jos on lapsia, jotka syö kovin kasvispainotteisesti tai että perhe valitsee kasvispainotteista ruokaa, niin silloin kannattaa kiinnittää huomiota siihen, että minkälaisia, että käytetään niitä kasviproteiinilähteitä monipuolisesti. Eli oikeastaan semmoinen, kannustaisin semmoiseen huolellisuuteen, mutta en huolissaan olemiseen ehkä. Että. Joo, mä olen samaa mieltä, että ylipäätään kun ruoasta puhutaan, niin mielellään ei olla huolissaan, kun ollaan iloisia ja nautitaan ruoasta. Ja just se monipuolisuus on aina hyvästä. Kyllä, kyllä. Mites Viera? No, toihan oli sama lopputulema kuin vähän eri asiasta minun esitykseni loppu. Eli yhdistäen saadaan kaiken hyvä tasapaino niin ravitsemuksen kuin monen muunkin asian osalta. Mut näistä, saanko mä yhden asian sanoa näistä haitta-aineista? Minä unohdin äsken yhden mainita, mikä minua kiusaa suunnattomasti. Se on tämä lektiini, joka nostetaan aina esiin. Ja tämä härkäpavussa ilmeisesti on vähempi kuin monissa muissa palkonkasvissa. Mutta mitä sillä sitten tapahtuu, niin kun sitä ei päästä kunnolla tutkimaan menetelmällisistä syistä. Että semmoinen punaisolujen sakkautumiseen perustuva menetelmä on käytössä, mutta tarkempien käyttöönotto ei ole oikein onnistunut. Ja se vaivaa, koska ei kukaan oikein tiedä, mitenkä pitäisi käsitellä. No, ja mitä tapahtuu tuolla. Mä aamulla heitin tutkijoille vielä viesti, että mitä te olette löytäneet lektiinistä noissa valmisteissa, mutta eipä niistä kovin paljon löydy. Ainakaan luotettavasti tehty. Tämä oli semmoinen lisäys tuohon äskeiseen. Mm-hmm. Joo. Siellä oli sitten, kiitos, siellä oli vielä tuo yleisössä osasto Essille osoitettu kysymys näin, että minäpä luen sen tuosta, että miten aika liittyy hyväksi käytettävyyteen? Onko yksikkönä aina ateria, vuorokausi tai pitempi aikaväli, jotta katabolia ja anabolia ovat tasapainossa staattisen tilanteen tai kasvun suhteen? Tämä liittyy siihen, mitä sanoit eri ruoka-aineiden yhdistelystä paremman ravintoarvon saavuttamiseksi. Vastaatko sinä ensin tuohon, tuossa sitten jatkokysymys Vienolle, mutta mennäänkö näin yksi kerrallaan? Nyt jos mä ymmärrän tämän kysymyksen oikein, niin ajattelisin, että tämä liittyy siihen, että minkälainen aminohappokoktail siellä on kulloinkin saatavilla tai käytettävissä. Ja aikaisemmin oltiin vähän sitä mieltä, että riittää, että niitä kaikkia välttämättömiä aminohappoja saadaan saman vuorokauden aikana. Mutta kyllä nyt ollaan päädytty siihen, niin siitä on ihan tutkimusnäyttöä, että olisi hyvä, että niitä olisi saman aterian aikana siellä tarjolla. Koska se proteiinisynteesi toimii siellä koko ajan, tarvitaan niitä lähtöaineita, niitä välttämättömiä aminohappoja, niin kun, että niitä on läsnä siellä samanaikaisesti koko ajan. Joo. Selvä. Kiitoksia. Ja sitten siellä oli Vienolle kysymys, että miksi kasvikunnan proteiinituotteiden pitää olla lihan tai maidon kaltaisia? Teknologisesti olisi paljon helpompaa valmistaa tuotteita, jotka pyrkivät hyvään ravintoarvoon ja aistittavaan laatuun ilman, että pyritään matkimaan jotakin toisen kategorian tuotetta jollaisen kaltaiseksi kasviperäisen lähtöaineet eivät helposti taivu. Miksi ei siis tehdä tuotteita raaka-aineiden omien ominaisuuksien varaan? Tämä on ihan hyvä kysymys. Siis sinänsä tästähän on paljon puhuttukin, että siitä tulee monennäköisiä lainsäädännöllisiäkin haasteita nimityksissä ja muissa, kun puhutaan, pyritään siihen lihan ja maidon kaltaisuuteen. Miten kommentoit tuota? Hyvä kysymys. Se on hyvä kysymys, eikä minun mielestäni tarvitsekaan aina matkia. Että mä olin omassa esityksessäni ottanut tarkoituksellaan tosi kapean näkökulman. Ja sillä puhuin noista valmistusaineista ja ihan kaltaisista tuotteista, mutta ei tarvitse. Ja itse asiassa mun oma näkökohtani on lähinnä se, että jos me halutaan palkokasvituotteita laajasti käyttöön, siis oikeasti laajasti käyttöön, eikä vaan pienen hitusen suurenemista, niin meillä tulisi olla monenlaisia tuotteita. Osa varmaan haluaa lähteä ihan raaka-aineesta, moni ei.
mutta sitten erilaisia, että tuon ajatuksen mukaisesti ne yritykset vaan eteenpäin. Kyllä, aivan. No sitten oikeastaan tuohon vähän melkein jatkona, että pitäisikö, mitä näette sinä ja te muutkin, että pitäisikö proteiinin laatu ottaa huomioon, kun näitä kasviproteiinipohjaisia tuote kehitetään, että kuinka tärkeä tekijä tuo proteiinin laatu niiden kehittämisessä on ylipäätään? Essi taisi Jyväskylän vastata siihen tavallaan. Kerrotaan. Mun nähdäkseni tosiaan semmoisia ainakin osaamista jo markkinoilla olevista tuotteista on silleen niin kuin laadultaan fiksuja, että niissä on yhdistetty useampaa lähdettä. Ja sitten, mutta tietysti myös se on ihan semmoinen niin kuin huomioarvoinen seikka, että mietitään niitä valmistusprosesseja, että minkälaisia ne menetelmät on, minkälaisia lämpötiloja siellä käytetään ja miten pitkiä käsittelyä tai kuumennusaikoja käytetään. Vieno tietää varmasti näistä enemmän mutta niiden vaikutuksesta. Mutta. Niin ja sitten se toinen, mikä oli mun esityksen idea, että mitä kaikkia muuta siellä tulee kuin se proteiini, kyllä, joka kiinnostaa suuresti. Juuri. Sieltä voisin positiiviselta yhden lisäksi vielä tehdä, kun mä en ollenkaan verrannut tuossa esityksessäni näitä tuotteita niin lihaan, vaikka vitamiineiltä. Ja otin yhden rasvaliukosen ja yhden vesiliukosen, mutta relevanteinhan olisi katsoa nimenomaan vesiliukosien vitamiinia, eli B-ryhmän vitamiinia näissä valmisteissa, koska jos katsoo FinRavintoa, niin liha antaa monille, riippuen onko mies vai nainen, niin B1, tiamiini, niasiini, tyridoksiini saattaa olla 35% saannista. Mm-hmm. Ja sitten jos näissä ei ole, musta tieto siitä, että mitä tapahtuu tuossa ketjussa, niin on kyllä todella vähäistä. Et sitäkin mä haluaisin päästä penkaisemaan. On kauhean monta kiloa. No, että, kyllä. On. Se on hyvä, että ei aiheet lopu tärkeän asian äärellä. Siellä on taas tullut kysymys Presemoon, eli Essi, kerroit, että prosessoinnilla voidaan parantaa kasviproteiinien sulavuutta. Päteekö tämä myös proteiinikonsentraatteihin ja isolaatteihin? Ovatko ne paremmin sulavia kuin tuoreiden raaka-aineiden proteiini? Joo, eli nyt jos siis ajatellaan, että lähdetään vaikka siitä kuivatusta herneestä tai härkäpavusta ja sitten kotona laitetaan siitä ruokaa tai yhtä hyvin lähdetään siitä liikkeelle siellä teollisuudessa, niin jos sitä tai kun sitä ainakin kotioloissa liotetaan ja sitten keitetään, niin siinä se sulavuus paranee. Mutta sitten osittain jo senkin perusteella, mitä Viera tuossa esityksessään kävi läpi noista konsentraattien ja isolaattien pitoisuuksista, niin kun sieltä siinä prosessissa, jossa valmistetaan se isolaatti, niin sieltä sitten poistuu monet niistä sulavuutta vähentävistä tekijöistä, esimerkiksi tanniinit ja fytaatit, niin ne isolaatit on sitten niin kun proteiinien osalta hyvin imeytyviä, että proteiinilähteinähän ne on hyviä, mutta sitten niistä puuttuu ne muut yhdisteet. Mut joo, eli tavallaan niille isolaateille ei tarvitse enää, kuluttajan itse ei tarvitse miettiä, että mitä minä tekisin tämän sulamisen edistämiseksi sitten kotona vielä, että se proteiinilähteenä vastaa sitten aika lailla esimerkiksi lihaa. Silloin sä ajattelet nimenomaan, että siellä ei ole niitä imeytymistä estäviä tekijöitä. Niin. No tästä voisi ehkä sen, kun paljonhan puhutaan nykyään tai puhutaan elintarvikkeiden prosessoinnista ja sillä on ikään kuin negatiivinen kaiku, mutta jos mä nyt oikein ymmärrän teidän puheistanne, niin prosessointi on erittäin myönteinen asia. Niin, ainakin jos me sitä proteiinia ja proteiinin sulavuutta ajatellaan, mutta se mitä Viena tuossa just sanoi, että kannattaa niihin valmisteisiin yhdistää erilaisia raaka-aineita, jauhoja, konsentraatteja ja isolaatteja, niin saadaan hyvä koktaili. No sitten taas mennään yleisökysymykselle. Kiitos Marjukalle hienosta esityksestä. Eli olisiko maidon B12-pitoisuus yhteydessä mikrobivalkuaisen muodostukseen pötsissä? Eli mitä enemmän mikrobivalkuaista muodostuu, niin sitä enemmän myös B12-vitamiinia. Onko näin? No tässä olisi kyllä oikein erinomainen tutkimuskysymys itse asiassa, sillä noita
maidon B12-vitamiinin muodostusta. Sitä on tutkittu itse asiassa hämmentävänkin vähän se. Eli tosiaan niin kuin tuossa esityksessä niin sanoin, niin sitä ei edes tiedetä, että mikä se on se pöpö siellä pötsissä, joka sitä muodostaa. Että niin kuin siellä on tosi paljon tutkimusaukkoja kyllä. Ja tähän niin kuin liittyen, että kun se pötsin mikrobin koostumus vaikuttaa siihen B12-vitamiinin muodostukseen, niin sekin ei ainoastaan riitä se, että siellä muodostuu sitä, että siellä on niitä pöpöjä, mikrobeja siellä pötsissä, vaan myös vaikuttaa se, että ketä he ovat siellä. Mm-hmm. Mutta tämä olisi kyllä oikein mielenkiintoinen tutkimuskysymys, hiukan niin kuin penkasta enemmän, että mikä se on se prosessi siellä, joka muodostaa sitten sitä B12-vitamiinia, mitkä tekijät siihen vaikuttaa niin kuin ihan oikeasti. Että kyllä. Saanko mä esittää kyllä tähän jatkokysymyksen? Joo. Jossakin vaiheessa, kun kiinnosti B12 maidossa, niin törmäsin EU-säädöksiin siitä, että minkä verran kobolttia saa lisätä rehuihin. Ja kobolttiahan tarvitaan B12-synteesiin. Mm. Niin mikähän tilanne Suomessa on siinä? Lisätäänkö sitä ja miten? No, kyllä mun käsittääkseni lehmien kivennäisrehut sisältää muun muassa kobolttia kyllä, mutta siellähän on monille muillekin kivennäisille annettu raja-arvot, että kuinka paljon sitä saa sitten laittaa sinne. Esimerkiksi jodille on maidossakin on annettu sitten suosituspitoisuudet, että minkä yli se ei sitten saa mennä se maidon jodi, mutta sehän ei Suomessa ole ihan heti ensimmäisenä vastassa. Kyllä, hyvä. Ja edelleenkin meillä kysymyksiä tulee sieltä yleisöstä, mikä on tosi kiva juttu. Toimiiko seleenikivennäinen seleenilannoituksen vaihtoehtona, varsinkin orgaaninen seleeni? Joo, eli kyllähän noita lypsylehmien tai kaikkien eläinten rehuja täydennetään tosiaan näillä kivennäisillä. Ja sitä siellä sitten niin kuin sen kautta sitten saadaan esimerkiksi luomutuotannossa, kun se maaperä on ainakin historiassa ollut hiukan seleeniköyhempi, kun siellä ei ole niin voimakkaasti ollut käytössä näitä epäorgaanisia lannoitteita, tietenkään ei saa luomussa käyttää, niin sitä kautta se seleenilannoituksen laittaminen sinne pellolle on sitten ollut huomattavasti haastavampaa, ja tämä sitten on täydennetty siellä eläinten ruokintapuolella sillä kivennäisrehustuksella. Mutta tuossa itse asiassa hiukan tuota sivuuten törmäsin mielenkiintoiseen tämmöiseen huomioon, että vaikka niin kun, se voisi ajatella, että kun eläinten ruokintaa täydennetään seleenillä, niin osahan siitä tietysti päätyy sinne lantaan ja virtsaan, ja voisi ajatella, että se sitten kiertää sinne maaperään ja rikastuttaa sitten aikojen saatossa sitä maaperääkin, mutta tämä niin kun lannassa tai sinne peltoon takaisin kiertävä seleeni, niin se on itse asiassa aika huonosti kasvien hyväksi käytettävissä. Eli sillä tavalla se peltomaaperän seleenipitoisuuden ylläpito vaatii kyllä sitä ihan jatkuvaa täydennystä sieltä lannoitteesta. Eli aika monimutkaisia on nämä prosessit ja monivivahteisia nämä asiat todellakin. Kyllä, kaikki vaikuttaa kaikkeen, että siinä ei voi tarkastella pelkästään yhtä palikkaa. Niin. Ja myös sitten se, että toisaalta jos halutaan vaikka räätälöidä sitä maitoa niin, että siinä on B12-vitamiinia enemmän, niin jos se vaatii esimerkiksi sen, että me lisätään rehun kuitupitoisuutta, niin se on monesti yhteydessä siihen, että no sitten taas metaania ehkä muodostuu enemmän, että tässä on niin kuin hyvin kyllä semmoista pallottelua vähän joka suuntaan, että nämä vuorovaikutukset on todella monimutkaisia pelkästään jos tarkastellaan lehmää, niin, mutta sitten jos tarkastellaan vielä koko ruokajärjestelmää niin siinä ohessa. Juuri. Niin. No sitten täällä on tämmöinen kysymys myöskin yleisöltä tullut, että miksi ihminen ei syö rypsirouhetta? No miksei? No itse asiassa nyt käsittääkseni on tullut hiljattain markkinoille. Nyt en muista, oliko tämä Avenan vai kenen firman tämmöinen rypsipohjainen tuote ihan niin kuin ihmisravitsemukseen. Mutta se on ihan historiallisesti kyllä totta, että sitä rypsipuristehan se on niin kuin rypsiöljyn tuotannon sivutuote. Mm-hmm. Niin sitä ei ole kyllä hirveästi historiallisesti käytetty ihmisravitsemuksessa ja nyt en itse asiassa tarkalleen osaa itse sanoa miksi, mutta ehkä tässä
elintarvikeorientoituneemmat ihmiset osaavat meille kertoa. No sen ainakin voin sanoa, että kyllähän nyt kiinnostusta on, niin kuin nyt jo mainitsit, että on tullut ja tutkitaan. Ja viime vuonna oli itsekin mukana yhdessä EIT Food-hankkeessa, missä nimenomaan oli tuo aiheena. Et ainakin kiinnostusta on. Niin kuin nyt on ollut kiinnostusta hyvin laajasti erilaisiin proteiinilähteisiin, just tällaisia, mitkä on sivuvirtoja jostakin. Niin kuin tämä rypsi, kakkukin. Kyllä. Sitten jatketaan vielä, ihanaa kun meillä on näin aktiivinen yleisö. Poistaako idätys ruoansulatusvaivoja aiheuttavat yhdisteet? Kokemus on, että esimerkiksi hieman idätetty herne sopii hyvin aiheuttamatta ruoansulatusvaivoja. Mitäs mieltä tästä olette, onko näin? Mä voin aloittaa, että kyllä idätyksessä ainakin vähenevät. Nythän on yksi tuote markkinoilla, jossa on idätystä käyttäen pienennetty näiden oligosakkaridien pitoisuuksia merkittävästi. Kaupallisissa saatavilla. Joo, kumppaan vienoa tässä kyllä, että ihan kysyjän oma kokemus pitää yhtä niin kuin sen tutkimukseenkin perustuvan näytön kanssa kyllä. Että kyllä ne ruoansulatusvaivoja aiheuttavat yhdisteet sieltä vähenee. Ja sen liotuskinhan on jo niin kuin askel sitä niin kuin idätystä kohti. Kyllä. Ja onko nyt niin, että itse asiassa tämmöinen idätyskin ja liotus, ja ne kaikki lasketaan myös prosessoinniksi, onko näin? No varmaan kaikki kuorinnasta lähtien. Joo. Keittäminen. Aivan. Kyllä, se on juuri näin vähän niin kuin tuossa jo viittasinkin, että prosessointi on ei silloin turhaan ehkä huono kaiku, että siinä mielessä, että jo tavallaan sekin, mitä kotitalouksissa tehdään, niin sekin on jo tavallaan prosessointi. No siellä on taas kysymys, eli havaittiinko tässä Skenoprot-hankkeessa suolan saannissa eroa eri ruokavalioita noudattaneiden välillä? Osaatko tähän vastata? Essille osoitettu kysymys. Joo. Tästä aiheesta on työn alla maisterin tutkielma tällä hetkellä. Ja nyt mä en ryhdy arvailemaan niitä tuloksia. Olisikohan meillä siellä linjoilla joku, joka on ollut mua enemmän siinä prosessissa, tutkimusprosessissa mukana. Eli jos on, niin vielä ehtii naputella vastauksen. Voisin vastailla sieltä chatin kautta. Joo. Sitten siellä on vielä yksi, mä katson vähän kelloa, niin vielä ehditään käymään muutama yleisökysymys, että voiko proteiinien sulavuus ja hyväksikäytettävyys olla erilaista lapsilla kuin aikuisilla? Onko sitä tutkittu? No ainakin mitä enemmän meille kertyy ikää, niin sitten se niin kuin ruoansulatuksen prosessit niin kuin heikkenee. Eli sitten proteiinien hyväksikäytettävyys iäkkäämmillä ihmisillä on heikompaa kuin vähän nuoremmilla ihmisillä. Sen takia se proteiinin saantisuositus yli 65-vuotiailla on isompi. Joo, toi olikin hyvä. Mä kysyisin itse tämmöisen ihan hassun kysymyksen, kun tässä mainitsitte lupiinin, tai se, että se on yksi niin kuin mahdollinen kasvi, niin kertokaa mulle, minkälainen se lupiini on. Se tuskin on se pientareella kasvava kukkanen vai? Ei se on jalostettu niin, että ei ole niitä alkaloidia, mitkä siinä pientaren lupiinissa olisi niin ongelma. Se tuli yksi kysymys näköjään, että miksi lupiinia ei niin paljon käytetä yleisöltä, niin yksi siinä on varmaankin se, että siihen liittyy se allergisoituvuus niin kuin soijaan, että se varmaan osittain vähentää, mutta onhan se kiinnostava. On mekin sitä tutkittu ja kokeiltu. Ja tietyt ensyymit siellä on aika aktiivisia niin kuin rasvan stabiilisuuden kannalta, mutta varmaan se allergisuus on lähinnä ollut, joka on vähän hidastanut, mutta onhan maailmassa paljon rubiinituotteita. Joo, ja sitten jos voi täällä niin kuin täältä ehkä alkutuotannon päästä vielä täydentää tätä, että niin kuin Suomessa lupiinia kyllä viljellään jonkin verran, mutta se ei menesty täällä ihan niin hyvin kuin sitten herne ja härkäpapu, eli nämä viljelevät lupiinit on kelta- ja valkolupiini ja sitten vielä sinilupiini, eli niillä on hiukan niin kuin pidempi se kasvuaika siellä ainakin, mutta ollaan kyllä niin kuin valkolupiinia ainakin tuolla Helsingin yliopistossakin tutkittu. Kyllä myös lehmäpuolella. Kiinnostavaa, tosi kiinnostavaa.
Mä luulen, että mä voisin vetää vähän yhteen vedän sen ilmeisesti tässä paikaltani, kysyin vielä teknisiä neuvoja. Eli kiitoksia nyt ensinnäkin meidän asiantuntijat, ihan hurjaan valtava tietopläjäys, ja tässä riittää sulateltavaa päivän teemaan liittyen, niin on aika niin kuin kiehtovaa kuulla, että kuinka tästä tieteellisestä tutkimuksesta tällä saralla. Me ollaan nyt tänään kuultu siis proteiinien saannista ja siitä, että mihin proteiineja ylipäätään tarvitaan, proteiinisynteesistä, imeytyvyydestä ja siitä, miten prosessointi näihin vaikuttaa. Me ollaan kuultu myös näistä tutkimusmenetelmistä ja maidon koostumuksesta ja siihen vaikuttavista tekijöistä ja kaiken kaikkiaan niin kuin elintarviketeknologisista näkökulmista. Ja totta vielä täytyy sanoa, että on hyvin monimutkaisia nämä prosessit ja nämä vuorovaikutussuhteet, niin kuin on mainittu, että mikä vaikuttaa mihinkin ja millä on mitäkin vaikutusta ja miten sitten elintarviketeknologisesti niihin voidaan vielä vaikuttaa. Ja voisi sanoa näin, että me tavalliset kuluttajat niin harvoin ymmärrämmekään, kuinka paljon niin kuin tiedettä ja tutkimusta ja käytännön tuotekehitystä on tehty ennen kuin ruoka on meidän lautasella, ja puhumattakaan sitten uusista proteiinilähteistä ja muista, paljonko siellä tarvitaan sitä tiedettä ja tutkimusta taustalla ja takana vielä. Ja tämä on erittäin tärkeä aihe, jotta voimme kehittää tätä meidän ruokajärjestelmää kestävästi ja laaja-alaisesti eri vaikutukset huomioiden. Ja meillä on täällä Suomessa loistavaa osaamista. Meillä on tässä paljon varmasti opittavaa, mutta myöskin annettavaa. Ja mä näenkin, että tutkimukselle ja innovaatioille on syytä taata semmoiset rakenteet ja resurssit, jotta meillä tämä pohjoinen ruoantuotanto voi jatkua kestävästi ja kilpailukykyisesti kuluttajapalvellen. Eli kun on puhuttu paljon tieteen ja tutkimuksen vaikuttavuudesta, niin ruoka-alan tutkimuksella todellakin on merkitystä ja on vaikuttavuutta. Ja ainakin itsellenikin vahvistui se vanha viisaus siitä, että monipuolisuus on kaiken A ja O, jos kuluttajana miettii myöskin sitä omaa ruokalautasta, ainakin minulle se vahvistui näissä puheenvuoroissa. Ja kiitoksia yleisö, oli mahtavaa, että olitte niin aktiivisia ja sieltä sateli kysymyksiä, ja toivottavasti mahdollisimman moneen ehdimme täällä vastata. Nythän meillä sitten jatkuu tämä yleisöluentosarja kahden viikon kuluttua. Silloin maanantaina 18.10. samaan aikaan niin on tämä yleisöluentosarjan kolmas osa, ja silloin siirrytään talouden ja papupolitiikan puolelle. Ja silloin puheenjohtajana Mirva Lampinen VTT:ltä ja sitten puhujina MTK:sta ja Luonnonvarakeskuksesta asiantuntijoita. Eli tervetuloa linjoille myöskin tuolloin uusista näkökulmista tarkastelemaan tätä papu ja pallon parhaaksi -teemaa. Kiitos tosiaan erinomaisille asiantuntijoille ja kiitos teille kuulijoille. Kiitos, että olitte mukana, ja toivotan oikein hyvää lokakuun jatkoa, maistuvaa sellaista. Hei hei!